Uluru, Uluru. Nyt pelaillaan outoja pelejä. Isompi. Outo on mieskin. Outo mies pelaa outoja pelejä. Kukkuluru, sumpe, morjesta taas. Näin aamun jälkeen. Ei juman kautta, plästi. Lupaus seikkailusta. Niin no, toi ikoni on aina lupaus. Aloitetaan Dr. Doolittlella. Ei mitään kärryä. Siis mä en ole itsekään pelannut näitä pelejä sekuntiakaan, joten mulla ei ole mitään kärryä, mitä tulevan pitää seuraavan kahden tunnin sisällä. Ei näitä saa kääriä. Ui jumala, täältä löytyy suomen kieli. Täällä on joku superi ollut käärimässä. Nyt pääs yllättämään. En olisi arvannut. Ei näitä saa kääriä, kun nää menee rikki. Tervehdi tohtori Doolittle. Hän on juuri saapunut kaupunkiin. Eläimet ymmärtävät tohtori Doolittlella, koska hän osaa puhua niiden kanssa. Vie hänet katsomaan kaikkia eläimiä, että ne tietää, kenen puoleen kääntyä, jos ne sairastuvat. Paina X tohtorin kulkeessa eläinten ohi, jotta eläimet voivat tervehtiä häntä. Kuulostaa joo. Vähän tuota... Mitä? Jotain eläintohtori. Joo, mutta siis niin kuin... Tää on niinku Sims 4. Siellä on hevonen kartta. Tää ohjaaminen on ihan järkyttävää. Tää. Siis se liikkuu tämmösen niinku yhden... Niin. Vähän niinku chakki pelaista. No, joo, selkeesti. Liikkuuko se myös tosta? Voi hitto, tämähän on todella... Hei, siellä on joku eläin. On muuten kovat askeläänet. Oh. Siellä on joku eläin, mutta mä en vielä pääse sen luokse. Pitää tohtori, joka tekee vähän. Onks toi logo tuolla koko ajan? Vissiin on. Ui! Totta kai. Ettei vaan unohdu, että mikä peli on kyseessä. Shakki oli vähän huono vertaus. Tammi voisi olla lähemmän. No. Mitä nyt tämä on strategiapeli? Aateli. Päivää. Hei tohtori, minun nimeni on Jean. Minä olen Tiger. No, en mä tiedä, näyttääkö tuo nyt ihan Tigerille terveen. Usko, tai jos sanot niin. Ehkä hän identifioituu Tigerille. Okei, no ole sinä sitten. Identiteettiongelmia hän selittää. Hän identifioituu Tigeriksi. Tää on tota RPG Maker. Ui jumala. Se näkyy vielä parempi. On selkeät grafiikat. On. Ui, siellä on joku... Kun kai hän kertoo... Niin, mä tykkään tuosta logosta tuolla. Vittu, mikä näkyy. Minun nimeni on Paavo! Paavo! Paavo Hevonen! Hevonen! Syön aina kaksi pullaa. Paavo perkele. Paavo. Onko siellä autoin olla? En ole vielä onnistunut. Okei. Okay. Näin kun mä en voi jäädä tuohon risteykseen. Onpas tyhmä. Risteys on ainut kohta, missä mä voin kävellä yli. Elää naura mun peli. Mikä tämän pelin nimi oli? Se saattoi olla Dr. Doolittle. Trademark. Hei, mikä sinä oot? Mikä tää oli kokeilu? Suvi, minä olen kissa. Kai me muuten mainittiin jo, että tää on Comic Sans siellä. Ei oo vielä muuta. Comic Sans! Ai niin, mun pitää ehtiä jostain kaikki eläimet terve. Mä en vielä pääse tervehdyttämään niitä, mä tervehdyn. Mistä lähtee Doolittle monopoliimies? Eikö sitä sitten kyllä huomata, kun se niinku tumma johon? Hei, tuosta tuotantoarvo, tää on käännetty suomeksi. Niin, siis se yllätti, mutta heti alkoi. Mä en uskonut, että tää on suomeksi. Ui jumala, siellä on koira ainakin ja norsu. Ai niinpä, sitä en voi olettaa ensin. Niin paljon maksimaa, että on ihan hyvin tuhlata suomen kieleenkin. Kuitenkin mä otetaan huonoja kirjoitusvirheitä tässä käännöksi. No niin, koira. Mikä on varmaan lapsillekin ehkä. Minun onni, minä olen koira. No hei. Oli kyllä diipin näköinen tiikeri. Tiikeri oli kyllä vähän sairaan näköinen. No en mä kyllä tiedä, onko noin muutkaan eläimet ollut mitenkään terveen näköisiä. On se diippikin aika hyvä termi tässä. Siis noin on jotain monopolitalaisille. Ostan Eevän. Ah, Norto. Harri! Harri! Hei, Harri! Harri! Minä olen elefantti. Ei vitturun, mä oon elefantti. No ei, vieläkö mun pitää etsiä jotain? Kukaan ei ole vielä sairaana, mutta pitää käydä tervehtimässä. Palataan nyt eka puolituntinen ehkä tätä, ja sitten vaihdetaan seuraavaan. Tuo kartta on parasta. Niin, no se auttaa mua jotenkin. Onko se katsoa sitä yhtään suurempana vaikka selektistä? Tää on niinku... Okei, eiku... Pelivalikko. Sekoituskone. Mikä on sekoituskone? Se on, tulee... Kappas vaan. Oh. Tässä pääsee oikein kunnolla. Teki alkemisti. Sekoitetaan siitepölyä. Ei oo muuta. Ai niin joo, no ei sitten sekoiteta siitepölyä. Oh, täällä on kaikki retip.
Joo, mä ajattelin, että mistä perkeleestä mä pääsen takaisin. Että se ei paljastaisi noin paljon. Kävele nyt, hyvä mies. Kyllä tohtorilla taitaa olla joku ongelma, jos luulee, että puhuu vaan eläinten kanssa. Joo, musta tuntuu, että se on vaan hyvällä tripillä. Siis lukiinko tossa jotain, että tää perustuu eläintohtorin elokuvaan? Kyllä. Joo, tää on se. Super Mario. Ei näytä samalta toi jäbä. Tämä on vaan minun mielestä, eikö siitä ole joku kirja? Tai... Mun mielestä on myös kirja, että siinä se on vähän erinäköinen, mutta toista, jos sanotaan sitä elokuvaa, niin voisi kuvitella, että tässä olisi ollut jotain niin elimerkkiä. Tämmöistäkö eläinlääkärin elämä on? Kaupungilla tulee taukoamatta vasta elämä, mikä ei alkuunkaan sinne kuulu. Kyllä, tämä, just. Tämä on niin kuin tällainen lasten GTA. No ehkä Simpsons Hit and Run on ehkä enemmän. No joo. Niin kuin lasten GTA. Mutta eihän sen sovi lapselle, kun siinä puhutaan oikein sienlasta. Mikä? Tätä on suomeksi. No niin, tää on kyllä. Simpsonit ei oo suomeksi, paitsi se elokuva ja sitä ei puhuta. Melkein jäi talle. Ui juma. Onko se mahdollista? Se on Smart. Leijona. Ervastikö? Niin. No ehkä. Tää sä teet täällä, pelat Mario 2. Santeri, minä olen leijona. Sitten heti kuuluu teräistä. Sillä on leijona. Tää sä teet tässä pelissä. Sillä on leijona tuolla putkissa. Siis nämä on hienoja olettamuksia, ne tajuaa mitä ne ovat. Maatilat. Näillä ei ole niinku itse tullut ongelmia. Ovatko he tietoisia eläimiä? Saat maitoa. Totta kai maatilalta saa maitoa. Mikä helvetti? Onko se possu? Hamsteri vissi. Kato, ruusa, minä olen hamsteri. Se oli vaan kauhean kukkonen tuossa pikkukuvassa. Niin, katsoin, että pikkukuvassa se oli isompi ihme, että pikkukuvassa sun loput oikeesti. Niin kuin se oli isompi kuin se norsu saa. Okei, kirahvi. Lähestyn häntä perseen puolelle. Martti Kirahvi. Hyvä. Eläinten tappaa, ei kun tapaa. Olet tavannut kaikki eläimet. Ui juma. Ai jos tää alkuvalikko. Joo. Joo, se on kenttä nyt se uusi. Okei, okay, okei. Okay. Mikäs parituspeli tämä on? Hyvin kiireinen. Sydämiä ja kirahvi silleen. Sillä on treffit meneillä. Haiskahtaa epäily. No, tohtori Doolittle pitää hankkia lisää valmistusaineita lääkkeisiin. Se vie tohtori Doolittle kaupunkikierrokselle, että hän tietää missä ampiaispesät, apteekki, supermarket ja maatila sijaitsevat. Hän kerää valmistusaineet ohittaessaan tietyn paikan. Voit ottaa häntä löytymään nämä paikat kartan avulla. Näytä kartta painamalla 4. Okei, se voi nähdä tarkemmin. Eikö se ole ympyrä? Kato perkille, niin olikin. No, oli niin samannäköinen. Vau, wow, eli siis tää... Pelillisesti tää on todella hyvä. Mä voin pelata yhdellä kädellä, kun noni. Käytän... Menee nyt sen tie yli. Se siitä... Siitä esimerkiksi... No, siis, terve, minä olen Talo. Pienille lapsille tää vois olla ihan mielekäs. No voi. On tää isoikin lapsille tosi mielekäs. On, mutta tässä on mulle jo... Siis sen 7 minuuttia, mitä mä oon pelannut tätä, mä oon viihtynyt todella hyvin. Ei ihan no, joka... Saattais odottaa jotain kauheampaakin. Ampiaispesistä ne puhuu siinä, mutta ne on kyllä mehiläisiä varmaan. Kohta Talo sanoo, terve, minä olen Talo. Mikä se tällainen peli on? Suomalainen peli? No siis suomenkielinen Dr. Doolittle, joka lukee ruudussa. Ai niin, kappas vaan, en huomannut. Hetkonen, mä olen käynyt apteekin. Nyt pitää käydä maito tuolla maatilla. Kun näki sen Blastin logon, niin tiesi, että tää on lupaus. Blast on kyllä laatusturja. Nyt vaan lätkitään sitten menemään tuonne toiseen puolelle karttaa näköjään. Tähän merkittäisi, voi melkein jopa käydä speedrunista, en tiedä. En ole tutkinut tämän. Onko tämä speedrunner sukaan muu, ei ole runnut? En tiedä. En onko sukaan muu mielessä läpäistä ja sinä kehittää? En tiedä. Jännityksellä odotan. Nyt haetaan maatilalta maa. Speedrunit vaan vetämään. Kato leijona. Hei. Terve. Mihin sä menet? Miksi et sä puhu mulle ihmiset, enää? Ihmiset on muuten aika chillisti, kun leijona liikkuu vapaan. Niin, no, niin. Siellä on joku spattu huulessa ajaa auto, katso. No, ei oo. No. Nyt on pelin hankalin puutsella. No, on. Sitten mennään Superman. Niin tuolta saa jonkun kultaisen sateen. Ei... Minkä? Kultaisen sateen sateenvarjon. Kyllä. Siellä on vissiin, onkohan siellä nyt sitten sitä siitepölyä, vai mitä me kerättiin aikaisemmin. Jota mä en ymmärrä, minkä takia sitä tarvitaan. Mikäs? Et sinä ole eläinlääkäri. No, eihän se edellinen kenttä liity tähän kakkoskenttään. No se on kenttään. Kyllä totta, paitsi sama kaupunki. Leijona ja tiikeri syönyt kaikki kaupunkilaiset. No mutta autolla joku ajaa, ellei nämä itse ajavia autoja. No, on suojassa autossa. Ei, siellä on joku, joku hamsteri sataratissa. Elefantti menee tietyn. Menee, ai, siellä oli sisäkkään 2 eläintä. Sisäkkään. Mehän siellä on muurahaiset päällekkäin. Oli, nyt minä sain tuota... kultoista sadetta. Suihkusta puhumattakaan. No! Sitten mennään supermarkettiin. Oho, nyt tuli kyllä... No menepä sinä
hevonen siitä. En muista nimeäsi. Paavo. Paavo. Mm. Jäi mieleen. Joo. Enkäs nyt. Mene nyt yli! Ei kato pääse, kun... Hyvä mies. Oi meidän Dr. Doolittle, niin kunniallinen mies. Ui saatana! Joko mä voin jäädä alle? Aja yli! Aja yli! Tapa mut! Mä en kestä tätä en. Mä näen puhuvia eläimiä. Tää trippi on kestänyt liian pitkä. Just tuntuu, että se enemmän pelottaa. Tää saattaa olla vielä paras, kun on nipusti. No niin, no siis... Tämä on jopa videopeli, että ne pelaa. Ei voi tietää. Aha. Hei. Hei, ai niin täältä saa. Mutta on hyvin autenttinen tuo askelus tässä. Oh. Ihan kuin kello saa tuolta itteensä. Mitä helvettiä? Mitä sun pitää tehdä sinne? Jos mistään pikselistä se pitää noukki. Osaa nyt perin. Kävellä siitä marketin edestä. Markkialueelle ketään. Leijona vaan kävelee tänne. Paikallinen City Market, jos se käytti. No ei siellä kukaan vitti käy, kun se on niin kallis. Samoin, että tavallinen City Market. Sitä just. Hiljasta on. Hiljasta on, no kun... Siis kaikki loput tavarat pitäisi tyyli olla täältä. Mä sekoisin varmaan noissa taloissa. Kaikki on samannäköisiä, aina ei menisi väärää taloa. Hups, väärä talo. Hups, väärä. Hups, väärä vaimo. No, no niin, ja sitten... Oho, ei mä oon hyvää. Mä just katsoin kanssa. Hyvin mahtunut. Nyt voit opetella sekoittamaan niistä lääkkeitä ja rohtoja. Ja alkuvalikko. Pelialusta. Kenttä 3. Lääkkeiden ja rohtojen sekoittaminen. Kato, tuossa on norsulla flums. Nyt tohtori Doodle pitää tehdä annos. Jokaista lääkettä mahtava sekoituskone saapulla. Pääset sekoitushuoneeseen päälle. Pelivalikon kautta näet reseptit painamalla ympyrä tai neljä tai jotain. Okei, sekin kadulla ne. Mä menen puistoon. Puistokemi. Just menen sanassa. Mä oon kirjaimellisesti puistokemista. Leijon. Niin. Mene nyt helvettiin. Jos pitäis... lapsena en tajunnut, mitä tarkoittaa puistokemista, sitten mietin, että onko ne jotain ammattimiehiä, niin kyllähän ne on. Onhan ne on. Oman alansa, kyllä. Oman alansa ammattilaisia. Kyllä. Eikä ymmärtääkin, miksi niinku... Sitten on vielä tehty. Lasillinen vettä. Sekoita. Okei. Tuliko siitä jotain? Tuli siellä alhaalla on nyt. Lääke siellä. Onko siellä teet? Vai mikä se oli se lääke? Se oli jotain tommoista sitruuna... Eiku, mitäs passi? Se on se tee ainakin tossa, mutta onko se alhaalla jotain? Ai, se on tuolla alhaalla. Niin. Sinne vaan pääsee. Niin. Ai niin näen, tässä mä lään mitä niinku nimeltä. Jauhe, lääkeaine, voide, vesi, makuaine. Natriumglutamaatti. Kaaka, sitruuna, hunaja, siitepölyä. Siis mitä tulee, kun yhdistetään siitepölyä ja kaakaota ja teetä, niin kuulostaa. Ootaan se selvä. Etkö ne mä tein ton? Jos mä tein, mikä tuo myytty on tuolla? Ai niin se on sitä jauhetta. Tää on todella vaikeeta. Tää valkoinen kama on hyvä. Sit sekoitetaan. Pitäis tulla. Joo, sieltä tuli taas yhtä lääkettä. Sitten tommonen ihme kakkuvati. Kakkuvati. Mikä se on? Voidetta ja makuainetta. Makuvoide. Mitä pitää sekoittaa koronarokotteen saadakseen? No sitä tässä tutkitaan. No kun tää eläinlääkärin, sen tosta ja mitä siellä valita eläimiä. Mikäs perikki? Voitko vastata sen lepakon taudit? Lepakon taudit. Aurinkosuoja-aine. Ja makuainetta. Sitäkö mun piti laittaa? Ei kun tuota kakku. Vuokaa. Voidetta ja aurinkosuoja. Elikkä aurinkovoidetta ja... aurinkovoidetta ja aurinkovoidetta. No niin, sinne mitä tästä tuppa tulee? Tuppa UV-suoja. Tästä tulee helvetin väläkettä. Tomma on tehnyt. Sitten tommosia palikoita ja taas tota voidetta. Niin mitä, onko sun kaikki lääkkeet tehdä tästä? Joo. Okei. Opit vaan tekemään. Opit vaan tavoin. No, oliks taas tuu? Niin se oli tuu. Hirveen vaikka. Ei tarvii mennä lääkistä käymään tämän kanssa. Mä tykkään tästä musiikista. Kun soundtrack on onnistunut. Vesi ja hunaja, joo. On liian nopea. Mutta tää CD-llä, CD-peli vai DVD? En minä katso. Pitää katsoa kuvaa ajatella. Mä vähän epäilen, että mä oon CD-peli, mutta... En tiedä miksi. Sokerivesi siitä. Ei riitä DVD. Ei. CD-kapasiteetti näin. Grafiikka. Ne muistakaan nyt kumminkin, että Phoenix Game teki kaikki perässä DVD:lle. Eikö tehdä? Maito on jo verta. Eikö tehdä? Oli ne CD-pelejäkin.
mikä. Se koetaan. Muista kaikki ne Dalmatians sun muut, ne on CD-pelejä. Ne on DVD. Oho. Akasekla Complete Collection. Phoenix Games Complete. Jossain vaiheessa Phoenix Game Princess Marathon. Ui, sitä on se kuolee henkisesti. Joo, se retro. Oli. Onneksi olkoon, tohtori Dulto on nyt valmis hoitamaan eläimiä. Elämänsä. Ja alusta. Animal Soccer World, se on se. Eläinten se parantaminen. Se on joo. Hei, kato, sillä on kännykkä. Alo. Vittuilla puhetta. No, tohtori on nyt valmis parantamaan sairaita eläimiä. Vien hänet kaupungille etsimään eläimiä. Mä oon vienyt koko ajan sitä kaupungin, jotka ovat surullisia, joiden yläpuolella on keltainen kolmio. Painamalla X eläin kertoo tohtori Doolittle, mikä on vialla. Sitten hänen pitää hoitaa eläintä oikealla lääkkeellä. Eläimen eksistentiellinen kriisi. Okei, no nyt. Hei, tuolla on kolmio. Tää on tommonen niinku EU-standardin varoitussymboli tommonen. No. Leijonalla on joku hätänä. No niin, mikä se leijonalla on hätänä? Leijona, kerro meikin, mikä sulla on hätänä. Vituttaapa ton Mario Kart. Tohtorin eläin vuotaa. Tarvitsee apua, no ota laastari. Kirppuja hoitaa. Miten se on syö? Heinä nuha pilleri. En voi yhtään paremmin. No mitä vittua? Voi nyt paremmin saa. Tohtorin eläin vuotaa. No, tunne hammastahnaa sinne. Kuppiteitä. Näppylävoidet. Missä kuppi te? En voi yhtään paremmin. No joo. Me töihin. Okei, mä pystyn katsomaan nyt. Täällä oli joku... Katsotaan valikossa. Ai niin, perseen mäkki. Tuolla ensiapuohjeet. Kutina, aivastelu, vuotava nenä. Vuotava nenä, sitruunarohto. Jaa. Sitruuna ja vettä. Oh jee. No. Ei täällä ihan nyt oikeastaan ole se ihan noin toiminut. Oletko sinä mukaan eläinlääkäri? Sitruunarohto. Nyt tuntuu paljon paremmalta. Niin näköjään. Ei muuta vuoda enää. Semmonen vaan... Missä on viinapullon korkki, kun sitä tarvitaan? Semmonen vaan nenää. Ei muuten vuoda enää. Morjesta vaan Baselulla. Hei, hei, kirahvi. Mikäs sulla on vikana? Oho, siinä on... Kaksi leijonaa, oho. Oi tohtori, minulla on tullut hirveästi näppylöitä. Voitko tehdä asialle jotain? Onko teillä... Herpes. Voide auttaa. Näppylä voide. Nyt tuntuu paljon paremmalta. Levitetään aamuilla. Laittakaa tätä kutia vaan paikkaa aamuilla. Mitä? Kirahvilla ei ole mitään hätänä. Okei. No niin, no sit tuolla alhaalla on joku. Tää on kyllä seikkailu. Hei norsu. Tätä on peli, mikä lähtee itselläkin ostamaan. Suosittelen jos. Onhan tää nyt sen verta laatu. Mä oon tainnut nähdä tätä meidän paikassa Fidassa myynnissä. Jaa, että sulla on eurolla. Pitäisikö tää napata? Kyllä, aina kaikki pitää napata, jos on euron tai 50 senttiä. Tohtori, olen kovin huonovointinen. Euron, niin joskus pitää miettiä ihan, että niin, on mitä? Onko tää se sama saatanan kissa, jonka minä äsken paransin? Ei oo. Se on eri kissa. Ne on vaan samannäköisiä. Hammastaa. Ota kuppi kaakata. En voi yhtään paremmin. Hunajarahto. En voi yhtään. Sit sua ei voi auttaa. Voide aina. Mikä se on? Sillä oli huono olo. Onko se niinku... Ei. Olen huono valta. No katsotaanpas. Huono voide. Mitäs minun ensiapuohjeet sanoo? Yleinen huono valta. Nyt tuli kuumarakkulainen ihan aika oudon tarkka. Väsymys tai huono valmiisuus voi helpottaa, kun juo kupin tee. No kaakao ei kello, pitää olla teet. Voi... Maitoa tee. Niin, sekin vielä. Sitten niin kuin... Kavamoro tulee kohta sanomaan, että siellä on aina maitoa tee. Kuppi tee. Oikeasti tämä on supertunnerpilä laittaa myös. Se on. Nyt tuntuu tykkää paljon paremmalta. Ja Jörgen Reihin se sopii aivan mainiosti esimerkkinä. Pakko rakastaa tuota logoa tuolla ylänurkissa. Joo, kuka omisti lisenssiin, niin se sanoo, että se koko pelin ajan täytyy lukea. Ei vähän unohda mitä pelaa. Niin. Aina antaa kyllä hetkeksi. Eniten minua turhauttaisi, kun pelaa videopelejä. Miten mä taas pelasinkään? Tässä ei tuu sitä ongelmaa. Tuolla tuo trademark vielä onneksi tuolla. Niin. Ettei vahingossa varastut. Ei kukaan peli. Itse tää on liian hyvä peli tässä. No niin, mikä? Au, minulla on kauhean hammassärkä. Tohtori, saisitko sen loppumaan? Hammastahan. Nyt tuntuu paljon paremmalta. Oi, oi. Muistakaa. Ei tarvitse mennä hammastahan. Jos särkee hampaa. Pistä, syö vaan tuubi hammastahan ja kaikki on. No niin, Paavo. Atchu, atchu. Olen lopen väsynyt aivasteluun. Tohtori, voisitko parantaa minut? No minulla on siihen heinänuhapilleri. Nyt tuntuu paljon paremmalta. Hevosella heinänuha. Hetkinen. Muuten luulisin pelaavani Tuomas Veturia. Kyllä. Se riski olisi olemassa.
No niin, missäs teitä sairaita yksilöitä on? Voi olla pelaamassa PS2 Monopolia. Niin, no siis itse asiassa. Yes. Onko tää sama saatanan kissa? Mikä vittu sulla kissa on? Että minua syyhyttää kamalasti. No, lakkaa käymästä vieraan. Kirppujauhe. Kirppujauhe auttaa. Lakkaa käymästä. Tippuria niska. Tai tippuria niska. Teillä on niskassa tippuri. Mitä? Tuonne ja maantilainen apteekki. Tässä on mennyt kaksi. Tässä vielä on aika. 11 minuuttia. Kyllä me vielä heitään World Record tekemään. Kyllä, no mä ajattelin, että tosiaan puoli tuntia per peli. Tervo, tässä pitää jatkaa omassa striimissä. No tai siis sitten niin kuin, se tuo jatkoilla tässä niin kuin, se on mahdollisuus myös jatkoa. Minulla taitaa olla kuuma, että ihoni on aivan kuuma. Voidaan auringon polttaa. Nyt tuntuu paljon paremmalta. Hyvä. Kato, mä osaan... Auringon pistä, saat oppimaan. Mä alan oppimaan. Erinomaista tohtori Tirmo, erinomaista. Tohtori Tirmo. Tervetuloa tohtori Tirmo vastaanotolle. Tahu, ottakaa pois. Se pää pois perisestä. Nyt tuntuu paljon paremmin. Nyt tuntuu paljon paremmin. Pepussa niin tuntuu outo fiilis. Korkea aika vaihtaa partneria, kun jatkuvasti tulee vaivoja. Belgian lippu, kato se on. Minkä? Kato, lippuja kato. Niin on, tossa on. No ei tuo kyllä. Ei ole. Eikö tossa Saksa? Ei. Ei ole supermarket. Ei ole mustaa siinä. Eikö, jos siinä oli... Mut sitten ei niinku, se on tuota asfalttia vasten, niin se näyttää niin. Niin se voi paha sanoa. No niin. Mikäs teillä on hätä? Mennään kattoo sit lippuun. Kurkkuni on niin kipeä, että pystyy edes nielemään. Ahaa. Nielemään niin. Mitä? Nyt tuntuu paljon paremmin. Se on suurin jos mitä. En oo syönyt tossa ihmisen. Kovat urat tossa tiessä. On kyllä ajettu aika urille, jumala on. Hetkonen, missä se viimeinen on? Apteekin kulma. No sehän on valmiiksi siellä, missä pitäisikö olla. Mihin se minun tarvitsee? No mennä sinne apteekkiin, hyvä mies, tai siis eläin. Sitten sillä on joku eläinperävaiva, minkä takia se ei voi mennä sisään. Niin, se, no, tämä on minulla... Hävettää liikaa. Minulla on näppylöitä väärässä poissa. Minulla on, no, erektio häiriöt. Voiko eläimellä olla erektio häiriöt? En ole miettinyt asiaa vielä. Mutta sinä, eikä sekin tässä pelissä... Sinä olet pelissä tietää nämä asiat. Sinä olet kissa ja tiikeri on tainnut olla sukupuoliyhteydessä kesken. No hyvin mahdollista, kun niillä on koko ajan jotain siihen liittyviä vaivoja. Mitä se voi olla? Niin onko nämä jotain sukupuoliyhteydessä, mitä sä voidaan tässä? En saa öisin nukuttua. Oho. Voitko auttaa? No... Eläimen voi aina tietysti semmoisen piikin antaa, että sitten kyllä nukuttaa, mutta tuota... Kaakao on. Nyt tuntuu paljon paremmin. Mutta eihän siinä ole kofeiinia yhtään. No mutta eikö siis saattaa nukahtamaan? Niin. Niin. Niin joutatko se maito? Hieno, kaikki eläimet voivat nyt paljon paremmin. Onpa siihen vaivat. No vielä yhtä kenttää kerkeä. Pitäisikö ottaa ihan vaan joku näistä, mikä näyttää semmoista kivommalta? No tää näyttää kyllä semmoisen niinku... Niin kiireinen. Tää on niinku, tässä pitää käyttää kaikkia oppimaan. Niin. Tohtori on tuntee nyt kaupungin ja potilaansa erittäin hyvin, mutta potilaat ovat edelleen huonovointisia ja soittelevat tohtori... Soittelevat! Mitä? Miten eläimet soittaa sulle? Siinä oli minun mielestä se alkoi seuraavaksi olla se puhelin. Muista hankkia tarpeeksi vaan. 30 potilaskäyntiä. Oho. Kiireellistä potilaskäyntiä. Jaahas. Tässä pitää vielä kerätä ne tarveaineet. Niin... Uhu. Niin, onko mulla mitään niinku... Onhan, no mulla on vielä... Ai kolme siis... on noita kaikki lääkkeet. No, Melkein ne kriittää. Melkein. Se, että se kava tuli sanomaan sitten. Tee maidon näs. Niin? Ei. Niin? Niin, että sä tulet kommentoimaan. Ei. Mielestäni niin se on hyvää. Mä kuulon. Ai ja. No sit niin se mä vie. Juon teiltä maidon kanssa. Hurjaa. Mene nyt sen. Juu. Tuo on kiva, kun nuo eläimetkin ottaa tuossa tien ylitystä ihan kiltisti. Että kuitenkin. Opettavat lapsille, että... Tohtori tulee, niin onni ei voi hyvin. Onni? Kuka oli onni? Oli onni se... En minä tiedä. Okei, okay, tässä on kello. Voi vittu, missä astis. Juoksu. Enkä, minä hoidan Paavo ensin. Kuolko? Ioni on tosi kuuma, tohtori. Olenko minä kipeä? Et ole. Oletko kuollut? Olet kuolemassa. Et ole kipeä, olet kuolemassa. Oi joo. Oi nyt on peilit. Tää kyllä lopaa seikkaista. Oho joo. Jaa, kunnon kuumehoureilla. Menkää nyt, tohtori hyvä. Mut tää on yllättävän hyvä peli kyllä. Et ole, olet vain kiimainen. Oi. Ei kun siis. Oi. No, norsu joutaa olla. On, siis mä hoidin yhden eläimen tuossa välissä ja mulla on nyt hirveä kiire juosta ennen kuin eläin kuulee. 10 sekuntia.
Hava kuolainen. Kävele nyt. Et kyllä kerki. Jumalauta. Mutta pien aika. Eikö se on, eikö toi on vielä aika? Älä aja päälle hullu. Siko. No mikäs? Hampaasi niin sattuu niin paljon, että en pysty syömään. Tohtori, onko sinulla hoitokeinoa? Syöt toi hammasta, niin hyvää no, tulee. Niin. Nyt tuntuu paljon paremmalta. Oi helvetin. No, mutta kerro minulle, miten sinä soitit minulle? Niin. Senkin miekin haluaisin. Ja sitten, hei, mutta voisitko? Hyvin, minulla on julmintusti näppylät. Julmintusti? Sinullakin. Eikö julmintusti ole vähän semmoinen liiankin no, tuhma sana lapsen? Nyt tuntuu paljon paremmin. Jos minä kuulisin oman 5-vuotiaan poikassa olevan julmintusti, niin se olisi kyllä semmoista satikuta, että ei vittu. Ei vittu. Nyt poika. Kato toinen kiraali. Onko sinullakin näppylöitä? No niin. Tämä on kyllä aika selkeä. Siis nehän, selkeä keissi. No niitä roppaa ne näppylät. Ootko nämä näppylät normaaleja? Anteeksi, näppylä voidaan, eli toisin sanoen se meikkaa ne näppylät. Että ne on ihan täysin kielä. Ne on kaunaus kyllä. Seuraava sohko tulee, ei, ne eivät lähteneet. Mä olen taas kipeä tohtia out. Et ole kipeä out, vaan tyhjyä. Ette te ole sairas, te olette vaan. Harmi, ettei tyhmyy, te on lääkettä. Nyt, tämä jatimatiikki. On siihen yksi lääke, mutta sitä ei saa sanoa ääni. Tämä jatimatiikki auttaa. Tohtori Paise, kyllä. Se on jossain aika viikkoa. Minä olen kauhean väsynyt. Mitä lääkettä voisin ottaa, jotta parantuisin? Minä olen väsynyt. Mitä jos menisit nukkumaan? No, ota kuppi teetä. Nyt tuntuu paljon paremmalta. Voi voi. Onhan tyhmyyteen parannus. Kaikkeen on. On. Kaikkeen on parannus. Siihen. No joo, niin en mä tiedä, onko se parannus, kun se lisää vai sitä. Sä, nyt on jo päällä, sä vaan menin sun en lähtenä. Saa yöllä nukuttua, tohtori, osaanko parantaa minut? Et saa nukuttua, kuppi kaakaata, nyt tuntuu paljon paremmalta. Tätä mä en ymmärrä, kuppi kaakaata, niin nukut paremmin. No se on maito. Mut, mitä maito? Se on maito, joka virkistää. Niin, se siinä onkin vähän hyvä. Ja kuivattaa samalla. Mutta mä olen oppinut hoitamaan näitä, niin kuin huomaatte, että mä olen... Älkää voi kuvitella, että Tirma jossain Lahden kaupungissa, jotta ei olekin leijona. Tohtori, voisitko tulla katsomaan Suvia? Hän on sairas. No missä hän on? Suvi. Se on semmonen sairas tapaus. Mä tältä päin katsottuna mä luen, tuletko katsomaan Sivaa sillä? Niin sille, ui juma Siva! Onko täällä vielä Siva? On se kyllä aika voi voi, voi kun sitä ei enää olemassa. Minä tulen Sivaan äkkiä. Onko siellä ryöstö käynnissä vai miksi? Sivasta saa nykyään ES, koska ne on K-kauppoja. Voi Siva. Mikä Jigglypuffi siinä on? Se on se hamster vai marsu vai mikä se on. Ai niin joo. Suvi, Suvi. Nyt se kerkeät ihan hyvin. Niin, niin kun nyt mä en jäänyt hoitamaan jotain turhaa leijonaa. Toista hoitoa. Toista hoitoa. Kohta on aika vai? Ahaa, Suvi oli tiikeri. Tohtori, katsomaan. Näppylä taas. Mik? Mitä näppylä? Ei jää niin kiireellinen vaimo voi olla. Nyt tuntuu paljon paremmin. Nyt näppylä pitää tehdä lisää. Tota. Mikä, joo, mites sitä kyllä tehtiin? Näppylä voide. Sekoituskone. Reseptit. Mistä minä näen, mikä lopulta on meidän amputaatio on ainoat hoitokeinot. Se on aivojen näkö amputaatio vai? Tommonen ja tommonen. Millä miettinytkään asiaa siltä kautta? Tommosta ja tommosta. Sekoota. Yeah. Yks. Jaa! Ai jaa. Mä ajattelin, että sitä... Mitä sä teet? No teen tota näppylävoidetta, koska sitä tuntuu, täällä on epidemia. Epidemia. No, tohtori, minulla on korona. Tohtori, minulla on korona. Tuossa on kaakaa. Nyt tuntuu paljon paremmin. No mikäs on? Kurkkuni on niin kipeä, että en pysty edes nielemään. No. Mikäs oli? Tuli huonoja juttu? Nyt tuntuu joo paljon paremmalta. Nyt tuntuu paremmalta. Toi on hyvä, toi kun hymyilee vielä. Niin. Nyt tuntuu paljon paremmalta. Voisin syödä sinut. Nyt minulla on nälkä. Sulla voi helvetti. Miten nyt taas? Apua. Harmiko, että on lannut ui, tätä ei ole, mutta tämä ei ollut kipeä missään. Olen aivastunut koko päivän. No, hetkonen. Eikö ollut heinänuha? Nyt tuntuu paljon paremmalta. Hamsteri heinänuha. Mitä se syö, jos sillä on heinänuha? No, ja itse asiassa, tuollaiselle niin jyrsijölle nuha voi olla tappavakin itse asiassa. No se, siis toi on oikeasti riskialtista. No mutta sillä ei ollut mikään kiire. Jos kuolen, niin sitten kuolen. No se oli vaan karulla hylläilemassa, että sillä. Siis tuossa oli hevonen, jolla oli heinänuha, niin sitä mä vähän ihmettelin itsekin. No mä tiedän, ne pystyy ehkä omenalta ja niin kuin, jos kuolen, niin kuin... Mitään, niin kuin... Norsu. Mitä marsu yleensä? Mikäs teillä on? No, hampaisiin sattuu niin paljon. No ota siitä hammastahnaa.
Mut tuntuu paljon paremmalta. Minuutti enää, pitäisikö tässä... No nyt vois vaihtaa. Kyllä musta tuntuu, että tää peli on nimittäin aika tehokkaasti. Onko tässä lopputeksti? En mä tiedä. onko kukaan halunnut niinku myöntää kehittäneensä tota? Lopeta. Haluatko varmasti lopettaa? No kyllä, kiitos. No on tässä siis... tää alkuvalikko. Mä veikkaan, että pelintekijät ei ole halunnut. Kukaan ei halunnut myöntää, että me ollaan tehty tätä. Joo. Ollaan nyt huomioon, että tää niinku vois lapsille olla ihan ok. No siis kyllä joo. Ja ehkä lapsille antais vähän parempaa, mutta... Lapsille ja Tirmon mielisille. Ehkä lapsille antais vähän parempaa, mutta ei tää huomioon. Siinä oli Dr. Doolittle. Seuraavaksi siirrymme sitten toisiin eläimiin. Oppikohan tuolla. Onko mitään toisiin eläimiin? Mm. Joo, seuraavaksi. Toi on mikä on, mistä on. Sipahan tavoille, Crash Bandicoot 1 pelaa. Hirveen rangaistus lapselle. Tehnyt tuomuuksia. Pelasin minäkin sitä lapsena. Kato millainen musta tuli. Pelasin Crash Bandicoot 1 lapsena, kato mistä tuli tämmönen kyyninen passi. Sitten. Tuhmille lapsille oli kannattava. Joo, mites täällä meillä? Se on, se on muuten CD-pohjainen peli, jos huomasit, kun se on tuossa tuommoinen sininen väri. No kato, kaikkea sitä on. Et se edelleen. Niin, nyt se kyllä selvitetään. Mitäpä lottot? Mä veikkaan, että se on CD-peli, jos se Joni on tosi yllättynyt. On CD. No niin, sitten katsotaan. Mites tällä kertaa tuli? Kuten lupailin, niin pysymme eläinmaailmassa. Joo, siinä vähän tilaa jäänytkin vielä. No kumma homma. Että olisihan siihen vielä jotain mahtunut. Vaikka 9 hieno kenttä. 60 euroa Prismassa. En usko, että ehkä niin kalliita. Otetaan English. Nyt kun peli on ohi varmaan striimaa. Mutta en tiedä, on lapsia aikoina. Voi paremmin. There is no memory. Voi ei. Would you like to start the game? Mitä sanoo no, niin se vaan tuhoaa itsensä. Minulla ei ole enää syytä olla olemassa. No niin, onko tässä jonkinnäköistä alkukuvaa? Paras firma. Laatutaku. Midas Games. Mitä nää on tehnyt? Mitä te olette mennyt tekemään? Budjettipelejä. Nää on tehnyt puzzle-pelejä PS1. Budjetti, puzzle-pelejä enimmäkseen ja kaikkea muuta. Siis nää on semmoinen markantalo tyyppinen studio. Joo, semmoinen. Nexus Interact. Just semmoisia puzzle-pelejä. Ei suoraan sitten mitään aivan surkeaa, mutta ei mitään kovinkaan kummostakaan. Semmoista halpaa tavaraa. Joo. Jotain shmoppia mä niiltä pelasin, jos oli vähän mitä olikaan. Just semmosia hidden gemmejä. No joo, okei. Okay. Oho! Kato, mikä sorme. Ui juma, hieno vene. Joo, nyt mennään kalaan. Ui, mies hymyilee. Ja hukuttaa, kun näet sen sillä hymyilee ja hyvästi. Blooms. No kun sä, kerronko jo nimen? Joo. Lake Masters X. No, se meinaa sitten, että tää, se on niinku... Tän. Lake Masters. Järvimestarin eksä, niin se on jätetty just niitä, nyt ei ole syytä elää. Eikö se ole entinen järvimestari? Niin. Joku on sen jättänyt sen. I've been dethroned. Niin, se hymyilevä eukko on jäänyt. Kuka on hymyilevä eukko? Oho! Lake Master EX! Optiossa pitää aina mennä katsomaan. Ottakaa, mitä siellä on. Ei oo paljon. Okei. Tota rupeeksi. Ok. Yllättävänkin mukavat menut. Ihan mukava musiikki. No. Select your character. Usein tackle. Voi taklata muita kalastia. Oh, use tackle, it's super effective. Spinning tackle. Mutta milloin tulee Lake Masters EX2 ja EX2 Plus? Sitä odotellessa. On todere. Ai niin, se heittää ylipäin ja tää heittää sivusti. Kato, niin ja tää käyttää syöttiä ja... Tää vaan niinku... Tää on Beyblade kalastaja. Tää on varmaan joku kalastus tehnyt. Yeah! Miten mä voin pyyhkiä? Nimessä Arvitem. Niillä on X2 ja X2 Plus. Vai tos? Odotaan HD remasterit. Kuka ei oo. Mitä pelissä alle? Naivin. Niin. Ehkä toi on se pariskunta. Niin. Kyllä itsekseni sen ihan itse. Se on ihan justi jos mahtu 5. Yhtään pidempään. Katsotaan vaan, niin sitten kun Tirmo menee kotiin, niin se peli jatkuu, se kalastaa tässä. Mitä muita sitten tuo akkus... Hyvä tuo! Jos kalastuspelit on ihan jees. Doolittlen näköjään kehitti sellainen lahkuu akkua passi. Mitä muuta ne on tehnyt, mä aloin miettiä tässä. Rakastaminen toi teksti on niin kiinni tuossa reunassa, minkälaista bändin No, tournaments kai me lähdetään heti
Go fishing. You can go. You can go fishing. Ah. You can go fish yourself. Go fishing. Okei. Okay. Tutoriali. Ei me mitään tutoriali. Me mennään go fishing. Tässä on kyllä vahva estetiikka meneillä. I like it. Oh damn, damn, damn. Ikissä koko ajan ostolistalle pelejä. Kyllä. Sunset Lake. Kohta mulla on semmoinen järkyttävän suuri pelikokoelma, laatupelejä. Wiilekin on hirmukaisia kalastuspelejä. No, se käy järkeen sen kanssa oikeastaan. No totta kai. Siinä on kyllä niinku semmoinen kuitenkin. Siinä on semmoinen fiilis. Siinä on kalastusohjaimia. Eli ne on vaan niin, semmosia ylimääräisiä muovipaloja, millä laitetaan se ohjaa. Kalas ohjaan on vaan kesän muun alueen. Sä voit tehdä paavista sen saman. Ei se ole sama, haluan antaa rajoille. Hi, I don't think we met. My name is Sakua Tsuji. Nice to meet you. Have you fished in this lake before? Tässä oli erilaisia kenttiä. Like to hide. You can catch plenty if you learn the ins and outs of fishing here. You are going to the next tournament, right? There be a lot of beginners fishing in the tournament. You should participate in as many tournaments as you can, so that you can eventually qualify to higher level tournaments. Tuleekohan bugbust? Sen näet sitten. I hope to finish high enough to next tournament that I can qualify the regional amateur tournament. Oh yeah! Oh yeah! I recommend that you spend as much time as you can practicing before tournament. If you spend a bit time practicing, you will definitely be able to figure out the best fishing methods for the lake on the season. Ihan okay. Niin kuin kohta, niin silloin, että sä oot varmasti competitive fisher. Tässä on kaikki tosimit, osallistu näihin. Mä oon ihan huviksen täällä vaan. Ui juma. Hätkä ajatko sä jotain paattia siellä? Vissiin. Ah. On tää kyllä pienen oloinen järvi. Immersiivinen kokemus. Ui vit. No tässä niinku, ai mä pääsin tosta valitsemaan sitten syötiin, mutta mennään nyt eka editeen joku hyvä paikka. Tulekaan bukkossa. Tossa on. Jarruta nyt perkele! Pakki pää. Joo. On siellä laadukkaita puslejojakin ja kaikkein muut kiva. Tässä on helvetin hyvä. Select lure. Ui, kalu. Popperi. Spade pitäisi olla pelaamassa. Missä se on? Varmaan kalassa oikeesti. Suspend minno. Joka paikassa vaan. Ei oo rapalam syöttäjä. Vibration, jaa. Spinneri. Kuulostaa luottavalta. Rupper jiggy. Aa, tässä on kyllä aika helkkari. Corlet. Niin, ja kun monessa pelissä kuitenkin pitää eka ostaa ne. Tähän on panostettu hämmentävän paljon. Niin, ja tää popperi on kuitenkin, mä tiedän minkä. No oikein, no on näkynyt kaupa sitenkin. Niin. Ehkä tietenkin ihan oikein peli. Joo, ja noita spinnereitä on. Kalikkos. Oliko täällä se? Mikä, oliko siinä joku crackbait? Mikä? Crack. Pistetään crack. Vähän väärin ehkä. Okay. Fish love the crack. Mikä toi Lifewell on? Okay. Livewell on. Elä hyvin. En voi elää. No. En mä vielä voi mennä punnittamaan. Okei. Okay. Oho. Oho. Tästä täältä nyt. Olisiko mun pitänyt sittenkin ottaa se tutorial? Ei. Mitä hauskaa jännitystä elämää, jos se menee tutorialin kautta. Mikä se oli? Oho. Wow. Shake that ass for me. Missä kalat? Onko se niinku legendaarinen rapalapeli? En tiedä. Onko tää niinku pro-pilkkiämmästä pilkkimistä? No sen voi, pro-pilkin voittanut ei ole. Depth. Missä kaikki teletapit on? Tuo on tyhjännäköistä. Oh. Missä kaikki teletapit on? Niin, kalastus vienyt kaikki. Oh. Tää on yllättävää. Peli, jossa ei ole kaloja. Tekin on miljoona järveä ja meni just siihen yhteen, missä on kala. Täällä on joku käynyt dynamiitilla kalassa, niin täytyy kuolla. Ei jumma, tämä sama lohta tietti Robot Warlords, se on peli, joka kohti meikä sakset. Ui jumma! Siis minkä? Robot Warlords. Jos tässä saa nuo uistimet ilmaiseksi, pitää ostaa ne kalat. Keke, voi olla. Päinvastoin kuin moni muu. Joku pissari retalaan kalat. No kyllähän tässä nyt. Just tuntuu, että se on varmaan tuolla pusikossa enemmän ne kalat. Niin, no mä ajattelin, että mä olisin heittänyt lumpeen viereen, että jos ne olisi ollut suomalaisia haukia. Mutta... Mitäköhän kaloja tässä on? Se on minkä maan? Bass. Kas tuolla sanotaan, niin kuin, että niin kuin on kellon aika ja veden niin kuin lämpötila, niin vaikuttaako nekin, mitä kaloja täällä voi olla? On liian lämmintä. Miten sä voit mennä tuhlaa aikas? Miten mä voin viilentää vettä?
kusemallisesti. Sillä kyllä lämmittää sitä enemmän. Ai hit. Mun ei tarvitse sanoa, kun Tirmo hoitaa sen mun puolesta, miten mä menen sanoa. Mä arvasin. Mut siis, tässä menee ihan saakelin pitkä, että mä saan tän kelattua tonne... No annetaan mennä pohjaan asti, jääkö se kiinni sinne? Onko muissa näpäissä mitään? Aha! Jaa! Kela! No, tuossa lumpen reunallahan sen pitäisi olla. PlayStation 2 on jo aika kovilla, kun se on muuta. Mitä tuo? Shake that ass for me. Shake that ass for me. Ei niinku se, että kala ei syö, vaan se, että kala ei ole. Yksi kala pitää nyt vähintään saada. Okei, vaihdetaan mesta. Joo, ajelin jonnekin. Tuo on tuo kaislikko. Tuossa on kaislikkojen väli, on hyvä hei. Jarruta! Hyvä mies, jarruta! Ei oo jaksinut tehdä modeelia. Tää vaan seisoo tuon veden. Tää on vaan Jeesus, joka seisoo veden pieltä päällä. Mä vaan kämäsin mekkastorategiaa. Ja eka tehtävän jälkeen oli naamasta kaikki optimisti pois. Mistä sä spinner peit? Senkö takia sä oot paasunut tommon? Nyt ollaan ymmärtämä. Noniin. Mulle tuli jotenkin juissi vielä. Heitetään toho. Mä join aiemmin. Toho! Nyt ei kuulu. Ehkä se on sekin, mitä se, mikä uistimen heittää. Niin. Mieltää ilmahalki. Niin, totta. Mieltää suojaan. Ei se vaan kiven veli. Taakse. Parempaan suojaan. Siis tämähän on ihan unelmapaikka heittää oikein uisti. Sen verran, mitä minä kalastamista tiedän. Kotirmasta turhautuu niin perkele, että se lähtee oikeastaan. Sille saatan, pitäkää striiminä, mä lähden kalaan. Se oli vähän sama kuin pääsin nieriä ekan kerran silleen, miksi mä en löydä tätä kalaa yhtään mistä? Niin, se olisi varmasti ollut paljon helpompaa niin kaasta oikeassa elämässä niin kuin nier. Nier siinä pelissä, ei nieri jää. Niin, mä pelasin nieriä. Pelasin nieriä ja olisin varmasti voinut helpommin napata nieriä oikeasti, kun pelas siinä kalastusta. Tämä oli Moby Gamesin toisiksi viimeinen peli. Kumma. Toisiksi viimeinen, voi ei. Näin laatu. Näin laatua ja... Lopettivat huipulla. Riippuu mikä oli tämän jälkeen. Mistä mä voin ostaa ne kalat? Kalatorille. Eka ollaan 3 tuntia kalassa, sitten mennään torille ostamaan. Ja sit nappasin niitä. Mennään vaimolle, kato mitä minä sain. Kuitti mukana. Tää tuli samalla sen, se oli syönyt tämän. Se oli syönyt tämän kuitin, siinä oli tämän päivän. Kello aika 3 varttia sitten. Joku kalamies vissi hukkuu. Kalasit toi päivän sanomatkin samalla, kun kalastit sen. Meidän postilaatikon. Hei! Nyt kuuluu ääni, mutta ei näy kyllä ketään. Järvi näyttää aika kuolla. Pystytkö kääntää tuon kameran? Nyt se jää pohjaan. Miten ihmet? Herkkä pikkas. Missä ne kalat? No, ei ole vielä ostettu. Ne tulee seuraavassa DLCs. Ne unohti lisätä tähän peliin. Ai vittu, jotain unohti! Mitä tässä kaasussa meistä puhuttiin? Viimeisen päälle tehty peli ja unohdettiin kalaa. Melkein täydellinen. Kaikki on. Siinä on vähän kaikkea jokaiselle 9/10 IGN. Tää on kato äärimmäisen autenttinen. Siellä on kala! Oi, siellä on! Ne on oikeita! Äärimmäisen autenttinen peli. Pelaat vaikka kuinka, oot vaikka kalassa kuinka kauan ja tunnin päässä eka kalassa. Niin. Se tulee. Älä mene. Kiinnosta. Hei munapää. Minä rakastan sinua. Onkohan se tiettyihin syötteihin käy? Joo, voi olla. Ei, kyllä se kato kiinni. Kyllä se on. Nyki. Nyki. Tule nyt. Tökki. Mitä? Ota nyki. Mihin sä me... Okay. Hei. Mikä tulla hätänä? Vähän pärisee. Hei, ui jumaa, ai mä pystyn näin ohjaa tätä. Nyt te vasta sanotte. Hei. Harvoin, kun tässä pelissä ei ole tutoriaalia. Tuossa muuten tarvitsee hyvää. Olihan siinä, mutta... Eikä ollut. Eikä ollut. Autistinen kala. Noh. Se on vain... Väärin ymmärretty. Älä mene. Mutta tässä on sentään kaloja. No siis, olemme todistaneet, että tässä pelissä on kala. Yksi kala. Ei voida puhua monikossa vielä. Tässä on kala. Pitääkö tässä olla joku tietynlainen syö? No, voi olla, mä kokeilen. Jos se oli vähän liian iso kato, niin se ei halunnut syödä sitä. Mm. Että sieltä tulee joku samari monsterihauki sen jälkeen syömään.
No niin, mä pystyn kelaamaan niinku tällä toisella tatilla. Spade voisi tulla kertoa, mutta ahvenet tykkää yleensä tällaista syöteistä. Olis Word of God, jos seuraava kehittäjä viimeinen peli on myös golfpeli, niin en tiedä. Jaa. Golfipelejä, kalastuspelejä. On, se on semmonen oma lajinsa. Se on vähän niinku no FIFA ja NHL. Niitäkin tehdään tosi paljon, mutta ne ei vaan ikinä ole niin isolla niin kuin markkinoinnilla. Niin. Ne ei myy niin paljon, mutta niitä tehdään sitä joka vuosi. Samoin jossain kohtaa oli noin metsästyspelit, Cabelas, kaikki metsästyspelit, niin niitä, joo, oli joka paikassa. Joo, niitä oli joka paikassa. 2004. Tai mikäs nyt, eikö se ole mikä The Call joku? Jaa. Siis Steamissa, eikö se ole joku ilmaispeli? En osaa sanoa. Siis semmoinen niin kuin ilmaispeli, että sä oot niin kuin free to play. Joo. Missä on niitä, just näitä mekaniikkoja, että voisit oikealla rahalla sitten ostaa. Okei. Okay. Okei. Okay. Kalastuspelistiimissä, missä... Joku chatissa voi varmaan sanoa suoraan, että mikä sen nimi on. Kalastuspeli, missä on mikromaksu, että sä voit ostaa niitä kaloja. Mm-hmm. Paska uisti. No, se näyttää vähän liikaa pumpattua barbelut. Huulet törölle. Mennään. Joku kysyä, millaisia pumpattiin barbelut digiksella, ja minä en tuohon vastaan. Asia on käsi loppuun käsitelty. Sulle takaisin. Jarruta nyt hyvää mieltä! Pysykö sitä ottaa? Pysykö tätä sohvaa tästä ilmoittaa? Niin intensiivinen peli, että sohva menee teille. Ei tässä malta, kun pitää keskittyä kalastamaan. Tärkeet hommi, kalastaminen. Digislehti vittuun, ei. Ei se nyt varmaan sinne lähtenyt, mut pois se lähti. Joo, ei sitä tiedä minne se. Oispa oikeassakin kalassa tällä, että sais uistimesta niin näkis sen ympärille. Että... Sulla on vielä mukava talo, sä saa pitää tollasii sun. Mulla sulla tai heitit heitän asulta troski. Todellakin. Mm. Sulla on sukki, nyt vai? Mä tykyy käynyt suppalaatit läpi, se on paljon kiinni, mä en halua pitää sitä. Golfpelit on näköjään superhalpiskehittäjien hautuumaan, kaikesta päätyli. Tui. Olisikohan se jigi ehkä tähän? Olisikohan syvemmällä vedellä, että niin. Pelintekijät on sieltä mieltä, että rannalla ei ole kaloja olemassa. Niin. Se voi olla. Tule nyt takaisin sieltä sinä ressukka uisti, et sinä siellä pärjää. No, mutta vaihdetaan tuota... Pääsenkö mä vaihtamaan? Way in, joo, mä lähden helvettiin täältä. Vaihdetaan järveen. Tää peli on kyllä panosta. Joo, ei ole näkynyt kalan kalaa. Helvetin yhtä tylsää kuin oikea kalastus. Tunnelma oli kohdillaan, kun sit se peli alkoi. Today's catch. Go to the next screen. Are you ready? Kyllä. Oi, vois mennä privaattijärvelle. No mene tutoriaali, jos... Enkä olet... mene. Se pilaa fiiliksen. Okei, tuo oli sunset leikki. Grease and leikki. Kasekki ei kalastus ole tylsää, sanoo sun. No siis jos... Here we go! Mun pitäis valita oikein. Here we go! Tuli ihan Marion tuo ääni. Here we go! Niin, niin voisi tehdä Mario Fishing Game. Mario lähtee kalastamaan. Siis jos mun pitäis valita tän pelin välit ja oikeat kalastukset, mä lähtisin saman tien pihalle kalastamaan. Siellä se saa raikkaan tuulahduksen, täällä ei saa kuin miehen hieno. Oho, good morning. Shizuka Ose. By the way, did you know about the final tournament? That's the one that's going to determine the world champion! Ui jumaa, tässä voi tulla kalastuksen maailmanmestari. We are all playing to win, but let's remember to be good sportsmen too. Paljon nenä. Anteeksi, teiltä puuttuu nenä. Ui jumaa! Jumalauta, kala! Kala! Saman tien perkele. Missä? Jätkä hyppää vettä, kala! Kala perkele! Ai nää voi... My lady. Floating minno. Suspend minno. Heitä nyt äkki. Onko se... Sinne... Kasen... Ei, joo, mä olen lukenut jotain. Oli hyvän näköistä. Shake that ass for me. Se oli hyvin autenttinen heitto. Se ui vaikka... vittu, minkä kokoinen kala! Tää on Tirmo Montoon. Iso! Mun oikeesti sehän se heittää ensin uistimen. Ja sit se heittää joku minikamera, et se näkee sen uistimen. Niin, ja se on bu. Ei niitä kiinnosta. Mä tuon kanssa aikaa, älkää viekö paikka. Ei, ei! Alkaa. Onko tässä...
yritti. Mitä mun pitäisi tehdä sitten, jos se tarvitsee? Älä vatkaa sitä häntä, vaan tule tänne. Hei, siis se äskeinen järvi oli vaan kuollut. Mikä se oli? Jos on Tšernobylissä. Sillä tiahan. Paskajärvi. Tšernobyli. Tervetuloa Tšernobyli Open kalastuskilpailuun. Se, joka saa edes jotain, on voitteen. Joka saa ensimmäisen kalan voittaa. Se, joka saa, niin on voittaja. No sama kuin äskeisessä munapelissä. Verkkaa sitä vielä. Mitä mun pitää tehdä? Musiikki alkoi pauhata ja kaikki. Nyt on intensi. Ui perkele! Tule tänne sinä munapää. Ui saat, älä katko se. Varovasti. Hei. Ui juma. Nyt alkoi tapahtua. Hyvä, se näyttää uivan niinku kauemmas, mutta koko ajan se lähemmäs tulee. Ui saatana. Sitten on joku 50-grammanen haavensilla. Mitä? Oikein hyvin herännyt puolinukuksissa kalaisissa alkaa nokkaa sen musiikkireja. No hyvä, kun mäkin katsoin chattia yhtäkkiä. Tum! Keep it! Ui jumma! Melkein kilo. Se on 26 senttinen. Ui, mitkä jamit? 0,9 kiloa. RTK-naati. Mutta saat niinku 0,045 pistettä. Sitten taas hyvä hiljaisuus. Ui, ja sitten taas täys calm. Missä olisit juuri hyvin intensiivistä gameplaytä? Älä nyt ollut puolesta streami tuolla. Kyllä mä sit kerkesin kuuntelemaan. Siis se oli niin yllättävää. Yhtäkkiä vaan sit. Ui jumala, saatiin siis kala. Tule uus! Mikä perkele suohirviö, järvihirviö, monsteri. Ah, se oli vaan lähellä. Mitä se leijona onko siellä? Onko se iso vai onko se vain lähellä? Voi vittu. Tää on ihan eri järvi. Tuu tänne sanoo. Tässä on vielä 9 minuuttia aikaa ennen seuraavaa kokemusta. Pääasia, että saatiin yksi kala. Tässä innostuu, jumalalta. Tää peli pääsi yllättämään. Niin kun alku vaikutti siltä, että kuolleen järven kanssa oli vaan niinku huono mesto, mutta sitten kun pääsi tänne järveen, missä on oikeasti elämää, niin tämähän on niinku... Oi jumalauta! Don't let go! Älä perkele! Tuo on nimittäin toi... Katseli, että on... Innostuu! Joo, ulkonkin on ihan innoissaan kaikki. Siis... Ja ajattele sitten, kun Spade... Saa tuota oikeeta kalaa. Näytä, paska! Paska sinti! Jos normaali kalastuskyö tämmöisen, niin minkälaista on tormentissa? Ui, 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 ui. Siis tätähän voisi melkein niinku tuota sunnuntaiyönä sitten jatkoilla jatkaa vaikka. Siis tähän mennessä tää on jo lupaus niinku oikeesti. Lupaus seikkailu. Niin. Se on nyt ollut jo 2 peliä, mitä voisi jatkaa. No niin! Kun menee sunnuntai aamuun. No niin, ja silleen pakko jatkoilla vetää vaan niinku. Maanantaina lopettelee sitten, kun työt alkaa. Niin. Tulehan tänne nyt sinä, Sintti. Vitsi, mitkä biisit. Musiikki on kyllä hyvä silloin, pois kun meille. Sitä on. Niin, siis yleensä sitä ei oo, mutta sitten kun kalaa iskee, niin sit on. Oho, oho. Oli kyllä ihan hauska oikeesta kalastamista. Tulee mieleen toi, kun sai elämäni isoimman kalan ton, mitä se oli, 5,3 kiloinen hauki. Se oli silloin, että otin uistelemassa ton kummisenä ja isken kanssa. Se oli suurin piirtein sillä, että se veti niinku ihan perkeleistä, niin se oli vaan käytännössä sillä, että me se oli siinä yhdessä kohtaa järve, että me pyörittiin siinä. 1,5 kiloa! Varmaan puoli tuntia siinä meni. 39 senttinen. Eikö se tappanen aika pitkä? Points 0,07. 1,5 kiloa. 2 kilon siika. Eiku. Väärä. Mut ois ollu hieno, kun tää ois ollu suomen käännetty. Tos ois lukenut ahven. Niin, se oho! Kevyt ahven. 1,5 kiloa. Vapautat alimittaisen. Voi yli 60 kiloinen lohi tulee. Tee pro-pilkki. Ja fish on!
No huudot jo kaikki. Ai jumala. Näet oikein siihen kalastamaan ja sit kun syö, niin sit lähtee pisoon. Musiikki lähtee. Kalasta vois päätellä, että kalasta on noin 80 senttiä pitkä. Näin totta. Kala on niin perkelee iso. Niin mitä se oli 30 senttiä niinku tää. Tää väli. Ui saakeli, tähän vetää yhtäkkiä ihan kovaa. Se on vielä 24 metrin päässä. Hän se tullut lähemmäs ollen. Tämä on kyllä viimeinen kala. Sitten siirrytään seuraavaan urheilulajiin. Tässä on selvä teema. Eka oli eläimiä, siirryttiin toisiin eläimiin. Ja kalastus on kuitenkin urheilulaji, niin seuraavaksi on no, ainakin periaatteessa. Lasketaan. 21. Really? No, really? Niin. Mä veikkaan, että se ei ole ihan yhtä intensiivinen kuin niin. Tämä kokemus, mutta koskaan ei voi tietää. Siis mä en odottanut tältäkään peliltä näin paljon ja mä tuun pelaamaan tätä vielä myöhemmin. Ihan varmasti pelaan. Onko parhaat eurot, mitä oot käyttänyt? On, kyllä. Niin kuin money well spent. Vai paljon tähän sulle maksanut 50 senttiä? No euro per peli suurin tai kaksi riippuen pelistä. Tää oli euro. Tulehan nyt. Tää on oikein. Kalat on semmoista mitä perkeleitä, että kyllä voi vetää vaikka puoli tuntia. No, kyllähän tässä saa. Mutta tääkin on just tämä. Kunhan katsoo, että tuolla intention ei nouse liikaa, niin välillä painaa X ja välillä vapauttaa. Tääkin taas melkein yhdeltä kerralla pelattava. Niin, no siis periaatteessa sä voit pelata tätäkin peliä. No tähän mennessä on siis valinnut nää tämmösiä yhden käden pelejä. Niin, lauantaina on mun hyvä pelata toinen käsi housuissa. Oi, se on jo 11 metrin päässä. Ai juma, kolme kalaa, se on jo yllättävää, että mä en olettanut, että mä saan edes kalaa ja se oli vaan järvessä kiinni. Se oli huono järvi se, Tšernobyl. En ole huono kalastaja, järvi oli huono. Minä olen ihan oikeasti hyvä kalastaja. No vain järvi ei sovi minulle. 2,3 kiloa. Olisi aika pitkä kala. 46 sen. No se niinku puhallet toi jätkän pituun. Mitä tässä näin? Pörkele, kattokas tätä. Ja aika kevyt kala noin pitkäks muuten. Niinku rupee niinku miettii hetkonen. Se oli kiva kummi se. Se toi joskus saanut 8,3 kilo se haue. Se oli metrin pituna. Se on muuten iso möhkönä. Hyvä kun siitä on kuva, niin se on niinku mun pikkusisko, joka oli silloin hetkinen. Mitä se oli? 10, 11, joku 11-12 kesänä, niin sen pituinen. Sillä lailla, että kiva, että onkin kaksi kalaa on keskenään erinäköisiä. Niin, siis sama laji, mutta ihan eri. No ehkä uros ja naaras. Ehkä. Katso tänne tullut. Kyllä tänne, jos ei sohvalle, niin sitten syliin. Syli mahtuu aina. 2 kilo siika! Niinpä. Oliko se siika ees? Siikähän seuraava laji on... Katsotaan mitä sieltä nyt tulee. Huhhuh, tähän mennessä olen kyllä yllättynyt näistä huonoista... Siis piti valita niin. No kyllä se ensimmäinen oli huono, mutta hyvällä tavalla. Mitä ihmettä? No tähän mennessä, siis olen tyytyväinen. Siellä terassilla voisi joku käydä laittamassa lisää puita saunan pesään. Ei siinä olisi huono. Niin, saatan. Loading. Mitäs sitten tulee? Tää on muuten Activisionin julkinema peli. Se on Halo Alien julkaisu. Oliko tämä on aika enää olemassa? Nekin taas on semmoinen fuusio, kun onkin toisen firma. Niin. Sandcrane Studios. Kiekkaa Villus Studio. Okei. Eikö Autodesk ole jotain ihan niinku muuta kuin pelin kehityksen käytetty? Championship Paintball 2009. Niin, tuollaisesta on tullut vuonna 2008 täällä. Mikä sakko tälleen? Mä en mä tiedä. Niin, jos sut on murikkeen, ei vaan kannata soittaa. Ai niin joo. Just a game? Activision. 2008.
Aika myöhään. Onko tämä sitten vuoden 2008? Onko tämä vain peli? Tästä voi kyllä olla ongelmaa nyt tosiaan, mutta... Pitääköhän laittaa sitten ne options katoksen soundtrack? No, just ajattelin sama. Pro player tips. You should have multiple barrels in your gear bag and always find the best match bit. Okay. If you talk after you have been eliminated, you will cause your team to get penalty. Mitä? Mitä? Miten sä pystyt puhumaan? En mä saa puhua. Niin onks, että ei saa kommunikoida tiimikaverten niin kanssa, jos ite tippuu. Niin. Mut hyvä, sillä sinulla ei ole lupa puhua enää kenellekään. Niin moli. Tähän on se sillä vielä rolling. Position, frontman, backman, middleman. Hyvä, kun ei itsekään tiedä näistä positioista yhteen. No, no, kuka meistä on hui, pelannut hooker. Kuulostaa? Ei. Tuo nimi kuulostaa hyvä. En oo mitään. En softista mitään. Softball. Joo, en oo sitä ikinä. No kyllä. Kaverit oli ihan innoissaan sitä, mutta vaivaudelle ei tullut mitään jännää. Menen pelaamaan Doomia, kun tein poro. Niin, ei tarvi hikoilla. Niin. No, tai se hikoilee enemmän. Welcome to Paintball. Which team you join? Ui juman, mä saan Psycho Rivals. Fast Silence. Mä oon ikinä pelannut Hohtopaintballin. Mä vaan katson, kun mä olin siellä samassa tapahtunut, kun te vastasit, että täältä tuli vähän mustelmia, että mä en oo siellä ikinä ollut. Mm. Mä en niin tyhmä ollut te. Kyllähän se Psycho Rivals pitää olla. No totta kai me ollaan amatööri. Huhhuh, no niin. Do you want to turn autosave off? Kyllä kiitos. No, vähän, without saving. No, niin. No niin, nyt varmaan... Kyllä jossain muualla. Option. Siis on nyt. Audio. Voi, se siis väärin. Kiitos. Thank you. Olemme turvallat. Kyllä mä voisin Basurin myöntää, jos mainitin, niin minä pelannut mitään pelipalua, mutta en ole. En ole kyllä. Ui, täällä voin siis luoda kenttiä, field creator. Dynasty Trench. Mä asun kyllä maalla, niin mulla ei ollut mahdollisuuksia. Career mode. Eikö se ole aika maalla mahdollisuus, vaikka tää on softballia? Ei. Kokeillaan exhibition. Aika monet meistä vaan menee. Niin varma. Menee jollakin mettää siin ampumaan, että kuulee joka paikassa. Player team. Korvallas. Buffalo, ui jumala, pääsen. Siis onks tuo California ihan oikeesti ollut jotain tuommoista? Spain. Score points by hanging the opposing team flag. Varmaan vieläkin, mutta ei ole niin iso. Eli capture the flag. Ja jos sä jäät kiinni huijaamista, niin yksi player tapetaan. Mitä? One player eliminated. On sille, huijasit saat. Okei. Selvä. How do one cheat? Tää on hyvin vakava aurelio ollut joskus. Harrastajia enää paljon, kun ne on telotettu, kun on uudelleen. Jos tästä uusia pelaajia ei ole tullut oikein. Comprehend air cleaner and better for your paintball marker than... Tämähän on vaikea. Mutta ei päästy kolmeen. Kehittäjän viimeinen peli oli golfpeli. Tämä on Lafkan viimeinen peli. Tämä oli Lafkan viimeinen peli. Niin ei päästy kolmen putkeen. Kehittäjän viimeinen peli oli golfpeli. Ui jumala, tämä on kolme. Miten sä haluat 2D vai? Mä olen ihan samaa mieltä. Press to slide. Tapa kaikki. Onks täällä ketään muuta? Onks tämän väritä kaikki? Onks mä ainut, ketä täällä on? Muut tietti tulemat. Hei jätkät, hei. En täällä oo ketään muuta. Eikö tää capture the flagia? Niin jo. Helppoa sellaista. Mutta tää on suhteellisen helppo voittaa. Hei jätkät, hei. Hei jätkät, hei. Unohdit, että... Voittajana hyvä lopettaa. Sitten jumalauta mä voitin sille. Niin, jätkä pelas itekseen. Hetkinen, Eliminations 0-0 ja sitten Survivors 1. Oliko tossa ei ollutkaan muita, miten? Okei, no otetaan joku muu peli. Oliko siinä niinku yksi, mutta se tietokonekaveri oli vähän ujalla. Niin se oli exhibition. Onko se quick play vai se? No niin, nyt pitäisi olla. Kolmas. Eikö niin, olisiko toi ollut vahingossa 1v1? Ja sitten se vastustaja oli vaan sillä, että mitä mä teen? Totta kai. 2 rounds out of 3. 7 vastaan 7 tietysti. Niitä, sometimes aggressive. Tää pitäisi olla multitappeja helvetisti kaikki pelaisi. Tappa
Tervetuloa CS-nurkkaukseen. Main Ball 2 Extremes. Ui juma. Muuten kehittivät pelkkiä Gabella metsästyspelejä. Tästä tuli tosi tyylisä, kun ei ole musiikki. Oho, mitä helvettiä? Ui. Tässä pystyy taktikoimaan. Ui juma, tähän muutu shakiksi. Mielenkiintoista. Ai, tässä on selostajakin. Go, go, go! Älä huua mulle. Mä en kestä, kun mä huua. Kävelä alle. Ai ei perse! No niin. Nyt tuli. Sait turva. Taas kävi näin. Sait naamallesi. Tuli naamalle keltaista nestettä. Mun saunassa. Tää on niin tehty Tony Hawk -moottori tää peli. Joo, mun alta heitän kohta free kickflipi. Onko se näkyy se voi? Ei, siis kaikki minuutin kaikki, niin tää paistaa vaan Tony Hawkia tää koko yleisilme. Joo. Itse en. Oli ihan täysin samaa mieltä. Mutta voin tuolta nyt on SLT on jakaneet kesken. Mutta sä oot pelannut Tony Hawkia. Se on kyllä totta. En ole ikään pelannut. No okei, okay, noista ampuu. Aa, tosta se kurkkii tonne päin. Mitä? Tarvii kohta ladata 16 patruunaa enää. Aa, tosta se vaihtaa kättä. Ei tässä pysty ladata. Niin, siihen pystyy vaihtamaan toista. Mitä helvettiä? Tää kerran nuorena pala. Aha! Miten sä huijasit? Niin! Yritin ladata aseetta. Huijari! Miksi pelissä on mahdollista huijata? Niin, no, siis... Mitä? Nyt mä en tehnyt mitään! Yhtäkkiä vaan tulee cheat! Mitä helvettiä? Haistakaa paska. Randomisti vaan olemassaolosi huijaa. olemassaolosi loukkaa meitä pahasti. Mä veikkaan, että toi on sillä että kun se niin kun osuu suhun, niin se on sillä että näytäksä, että sä oot niin kun ulkona pelistä vai? Et sun pitää erikseen tehdä se paista nappia, mistä he näytät, että hei, mä oon ulkona. No nyt on paljon mekaniikkaa, mitä niinku... Pysykö mä ampumaan omia? Tavasti kaikista ei saa tehdä automaattisesti sulle. Eipä sammuta omia. Perkele. Heitä CS. Teammate eliminated. Vittu, teammateit on ihan paskoja. No niin, on minäkin. Eteenkään, tää on ihan tasaista. Tiimi on paskaa, mutta niin on tiimin jäsenekin. Oh! Nope, out! Nope, out. Miksi tässä ei sun tommonen vaihtoehto? Eikä se vaan tähän muuhun asu. Okei. No niin. No olemassa on loikkimeltä pahasti ja tämä on Twitter-peinpoa. Harmi, kun olispa CS-säkin, vaikka mä en pelaa sinne, niin se mahdollisuus, että muuhun osu, tai ei tunnu missä. Siis, nyt varmaan osunut muuhun. Se on kyllä ketun takia yleinen sinne mielessä. Hävisi. No ei varmaan osunut muuhun. Hävisi. Mulla on laser sua. Ketkä ampuu oikeesti? Olisiko Maidon paikka? Tää osoitte kyllä, mitä tää on tää peli. Tää on nähty kyllä. Mulla riittää näitä. Tätä riitti 7 minuuttia. Tästä gameplaytä oli 2 minuuttia. Niin, no se riitti. Olis sitä rapalaa on jatkaa. No, pystymme palaamaan siihen myöhemmin. Jos... Mun on pakko säästellä sitä, että mä maltaisin sitä. Joskus palata. Tämä on sitten taas ehkä kiinnostavin omasta mielestä kanssa niin aluasetelmasta, mutta nyt on löytynyt niin, niin hyviä. Muita hyviä, että tämä voi osoittautua pettymykseksi. Paitsi tässäkin on varmaan teo. Ainakin niin ei kuin... välttämättä. No, mitä siinä lukee siellä? Mega... yks ostakin tää. Ensimmäisen niin. Listauksen on jotain Disturbetti. Ne on klassisia kappaleita, minkä ei teosto käy kiinni. No ei sitä nykypäivän teostosta. No ei. Kapelimestari, joka on vähän metallikaa. Omistamme Beethovenin. No mä nyt tiedän, onhan YouTubekin ton näitä niinku... Paintball-peliä on ideana aika kuollut idea kieltämättä. Näitä niinku biisejä, mitkä on niiden täysin niiden omia tekeleitä. Joo, niitä kaikkia hienoja löytyy. Freshkin! Tuoreet peli. Mä oon nyt trash. Näin se käy varmaan koika. You never know. Paintball-peli on ideana aika kuollut idea. Niin pitää ampua oikealla luoneella. Sitten on menoa ja meini. Desert production. Se on kuollut idea, koska sinne kukaan kuoli. Niin. Ho. Mad Maestro. Sitten onks toi, mikä on Megadethinkin? Sehän biisi on se. Tuo Windowsin käynnistysääni. Jatkuu liian pitkään. Ei oo sieltä Comic Sans. Child Moon, onks se meille sopiva? Mitä lapsi? Lapsikentti. Mono perseeseen vaan stereo.
aloitetaan normaalisti. You can change difficulty on this game at any time. You should start. Älä neuvo mua. Älä neuvo mua. Älä neuvo. Oli sanoi joku tyyli vielä, että me laitettiin sun oikeusasteen viisellä. Niin, huomasimme, että et ole pelannut aikaisemmin. Uskon eikin vielä. Wow, looks anime. Niin joo. Mitä? Kirkko, urut, pokaali. Mitä se on sitten esittää? Keijo. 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 Mitä oli? Keijo on kirkossa. Kirressä. Aiku kirkossa, niin. Miksi Keijo on hirressä? Toi meni nopeasti hämäräksi. Miksi Keijo on hirressä? Miksi Keijo on hirressä? Mitä te... Mitä? Mitä tapahtuu? Anonyme! Hold up, tää anonyme! Se oli vitsi, wait, go back! Go back, go back! Mikä? Tää on just mun tyylistä setti, ihan mahtavan näköinen peli. John Paul Neo style. Tää vaikuttaa siis ihan... Mitkä housut? Huikeet. Tää on varmaan semmonen peli, minkä... Mikä leijona! Oos taas! Kriipi, miten molempien päin. Tää on varmaan semmonen peli, mistä supertietää kaiken. Tulepas nyt vähän chattiin tai tänne kertomaan, että mikä tää on. Sä teet kumminkin tässä peistä kaiken. Tää näyttää just semmonen. En tiedä, näyttää superin tieto. Vähän joo. Adonis. No on se vähän armiksen näköinen. Jumo. Tää on myynyt platinaa varmaan Japanissa. Niin, katsella nuotteja. Ensin käydään katsoa ihan rannan, ja sit palataan johonkin ihan ihme ruskeatukkaseen, joka vaan istuumassa huoneessa yksin. Selailemassa nuotteja. Se on Sibelius. Älä rekommio muki. Mitä helvetti? Johas mä oon valmiin. Mitä sinä teessä oli? Mulla on tos viikko. Eiköhän aika mennä hakea kaupasta sää viina. Johas. Se ei ollutkaan, muuten se ei tainnut ollakaan sokeria, mitä mä lisäsin. Ja se päähenkilö ei esitelty. Ei se tarvitse. Ei, sinä olet päähenkilö. Ai niin, pitää antaa päähenkilölle varmaan nimi. Sitä ei siis voi esitellä. Mm. Tää on just CD-peli. Mm, taisi olla. Now loading. Oho. Graduation day. Hää, moi. You're Tag the Conductor, right? Jaa, takt. Nice to meet you. Actually. Okei. Okay. Olen yllättynyt, että sä äänität. Niin, no siis... Anteeks, mitä... Tuossa tuli vähän Kronoa mieleen noista alkuvideoista. Se oli vähän samasta fiiliä kuin eka, niin valkoisessa Kronossa pääsi ykkösellä. Konserttihalli pitää rakentaa. Nää on sekin, sekin kyllä. Sitten joku taso loittaa tyyppeliä. Suona on tyyppi video, vaan se olisi kova. Se pikkusen tulisi puskistakin. On kaikki kuvat ja kaikki ei osattaisi sitä ollenkaan. Saattaisi kysyä päästään, mitä viikkoa. Se on hieno, nää tirvan odot pets. Mm? Nää on sun odot pelit, niin ei oikein tiedä tuoda. Mm. No, no joo, tavallaan. Mm. Jos on taas semmonen 3D-platformeri oikein. Mm. Mä seikkailun peli. Mitä helvettiä? Täällä on paljon kirkafaneja. Tulkaa kuuntelemaan. Okei. Okay. Tässä on jotain Mitä? Huh? Aha, niin. Joo, select. Ai, extra fun. Ei nyt vielä meillä lisää kukolla. Vielä oo kerennyt mitään tekemään. Ja... Okei. Okay. Mitä? Mm. Ah, late, eikä hei. Really late. Ihan mitkäkään on myös. Oi harmi. Aika pistää tanssiksi. Noniin, nyt pitäis saada siis... Jotenkin tää on kapetelimestaa uusi. Toi niinku siis veidaus. Veidaus toi jonkun toisen pelin mieleen muuten äsken. Oho. Tässä on, täs on tuotantoarvot kyllä. Nyt on mies ja hiukset. On muuten kunnon dice. No niin. Oho. Tää Rätti City. All my love for you. Voi jumala. Ja nainen on äkänä. Kultaa, minä tulin nyt. Toi Monsu jo hakkis. Aistan vittu. No niin. Hän päivää. Minä sain musiikilleni teidät rakastumaan. Rakastelemaan. No sitä minäkin ajattelin.
rakastelua. Omanen tämän pornolle. Hungarian dance and day major. Mä en opita kukaan näissä, niin kuin nää ei tunne toisiaan, nää vaan... Niin. Asiat vaan tapahtuu. Niin, sille, että pim, no niin. Elämän satunnaisuus, täydellisesti tasapainossa. Millähän tää gameplay on, se mua kiinnostaa. No, Hungarian dance number 6. Johannes Brahms. Aha. Ai. What? Vituiks? Mitäs tässä pitää? Mitä tuo tapahtuu tuolla taustalla? Mitä? Okei. Okei. Erittäin trippuvat taustat. Tässä tulee vähän tuota toi gitaromään mieleen tavallaan. Ui saatais. Mitä tässä pitää tehdä? Eikö sun parannuta etunappeja, X-ää, kolme ja muuta tosta niinku tossa tapaa? Tuli mieleen tästä kappelimestarin, eikö se ois niinku analogi tikkuu? Niin, se olisi siis sitten tota, niin. Mulle tuli siis ekana vielä joku viin. Ei, kyllä, se ottaa ainoastaan noista. Tää on perinteinen rytmipeli vaan. Miten on, kun tuossa on toi joku ristiohjelmen huone? Ei, minä samalla pitää painaa sitä tai jotain. Voi vittu, meni vittu. Buu. Buu. Tuo ilme, että oli kyllä hyvin animo. No okei, no nyt kun ollaan kokeiltu, niin kokeillaan sitten... Tuota... D-Major tässä ollaan niinku kuppi koko. Mitä? D-Major tässä ollaan niinku kuppi koko. No. Mutta se on paljon hienomman näköinen, kun se epäonnistui, niin toi alue tätä niin kuin muuttuu paljon sekavammaksi ja visuaalisesti kiinnostavaksi. Tekee nyt sitä hyvä. Tarkoittaako se sitä, että menee huonosti? Olettais. Niin no, pitää vissiin se... painaa, sit kun on nuoli, niin pitää painaa. Siihen suuntaan jos mä olin jo. Vähän harvoin sama. Nytkin mä painan oikeesti, mutta jotain. Ei, pitääks sun muuten noit värikoodeja noudattaa niissä näppäimistä? Nyt pitää painaa X-ää koko ajan ja... Niin, eikö pitää puhua jossain niinku... Katsotaan tutoriali ehkä sitten. Onko tässä tutoriali? Pitäisikö ne ohjaa? Mikä on semmo tutoriali? Minä tuun, menen takaisin huoneeseen, minä aiheutan kun riitaa tähän. Pahan miele kaikille. Se on biisin taadisen, toi nainen rupeaa hakkaamaan miestä. Yritin saada romanssia aikaiseksi, se onkin perheväkivalta. Oi, miten sinä pääsikään sinä tutorialiin? Pääsikö tästä sinä jotenkin? Games at pitää varmaan mennä tota exit kokonaan. Joo, ihan missiin. Tai puhutaan, pystyy vaan skippaa sit sen alkuun. Extra fun? Free play, boy. Hei! Jumalauta, ei tässä saa. Tässä on sisältöä. Juu. Juu, juu! Juu, juu, juu! Juu, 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 mä en nyt perkele! En pysty tolleen. Mikki kyllä särkee aika hyvin, kun huutaa. Pahoittelun. Pahoittelumme. Se on vähän osa tätä hommaa. No. Ei tolleen. Mitä? Minä halusin ne... Sitten, do you want to save no? Ai niin. No mä en lukenut. Tämä voi kyllä vaikuttaa hyvältä peliltä. Tämäkin vaikuttaa hyvältä peliltä. Siis ihan oikeasti tämä vaikuttaa hauskalta rytmipeliltä. Tässä on ihan mielenkiintoinen toi... Siis... Pelimekaniikka, kunhan siihen vaiheessa. Joo, sisään. No se justi, että kun mä opin tän, niin tää voi olla kyllä semmonen, että mä haluan pelata tän läpi. Mä haluan tullut kuulla tästä, tää on vaikka vähän kivalta, mutta siis vähän obskuretta tapausta tää on ollut. Nostakaa Raichun maskia. As conductor, your job is control the tempo of the pieces, control the volume, control the palm. Kaikki on kohta hyvin, kaikki on kohta hyvin. No, there is three things that you must do as a conductor. First thing to learn are the baton. Tässä on vähän semmoista, joo. To keep the tempo and follow the strike directions. These buttons are any one of the baton buttons. Ai. The interval between each press of the baton button is controls the tempo, while volume is controlled by the string. Oho. The part buttons are directional buttons, which are used to direct your construction. Joo, joo. The part buttons... Eli värin mukaan pitää pohjoisesta nappia ja sitä painaa niinku... Let's look at the game screen. Nyt vaikka kolme vissi. At the beginning there are four silkers.
This circle is queer point and the ball ball that moves between the queer ball. Mä olin vähän biljardilla kuulta. Neljä neljäsosa. So there are three queer point pieces. You can measure the beat by pressing wait on button. Good timing when the queer ball covers one of the queer points. Tää kappale muuten on jonkin lailla otettu mukaan myös tohon Catherine ja soundtrackiin, se on mukaan siinä myös. Erilaisen versio. When you're conducting one bar music with all, you will edit the code. In contrast, you only need one X mark. Tässä on yhden pelin, minkä voisi ehkä ostaa, jos tämä saa yli eurolla. No minkä sehän on, kun mä oon? Paljon sä oot maksanut Tirmo tästä? Tästä mä maksoin 2 vai 3 euroa. Vaikuttaa kyllä ihan. Joo, no tässä nyt ei oo mitään, mitä mä en ois vielä niinku... tajunnut. Missä se pointti on? Niin. Angel mode starts. You will clear the stage by continuing to play in Angel. There is one thing that you should be cautious. Angel mode means that you are performing well. However, if you start to perform really badly... Devil mode. Devil mode. No sitä me nähtiinkin tuossa aika paljon varmaan. Let's move on. No niin, kiitos. Pressurimeter. Ai niin, kun mun pitää ottaa huoli siitä, että mä painan oikeilla. No en mä sitä miettinyt, että kuinka kovaa mä hakkaan näitä nappaa. Niin, no kun sitä ei aina ajattele, että niin joo, noissahan on se, niin. Se että se tunnistaa sen tässä konsolissa. Se on se PS2, kun se nousi hieno ominaisuus, sen vuoksi se on DualShock 2. Ihan turha ominaisuus. Tempo navigator will change in size when tempo changes. Mikäs tämän pelin nimi on? Mad Maestro. Mad Maestro, joo. Mä otan vaikka kantaa kameralla. Tuo mukaan näkyy. Siellä on ostosista, mutta jokaiselta. No mä olin just menossa sitten eBaystä, että käy viekon mun kopiot. The cool point come in three colors. Okei, no nyt tulee nämä värit. Ai niin, se määrittää kuinka... Ja kuinka kovaus pitää olla. Niin. Niin joo. No jumalauta. Tähän on moniulotteinen peli. Siis on yllättävän idea. Syvällinen, ottaen huomioon, että sä painat vaan niinku tyyli niinku muutamaa hassua näppäintä. Siitä. Niin siihen nähen tässä on niinku niin paljon... Miten voisin tämän verran maksaa? Vartsi, tuo ei näkynyt tänne, mutta kiitti kun näytit silti. Hyvä. Pidän tässä, mä minä voin katsoa tuota kameraa. Blue Q points are weak. Nyt on mun vastaan, helppo avata. Ilmi on mulla laumasta. Mad Maestro. Hullu minestronen keitti. Tätä kyllä ottaa liian vähän aikaa tähän, Tirmo. Sulla jää pelejä käymättä läpi. Niin. No, tossa se on. No, tossa onhan niinku myös varoilu. Niin, no joo, ei koskaan tiennyt. No, another thing. Sometimes the cool points content on arrow. Me emme tiedä, kannattaa käy kupolle kupelit käy. Joo. Jos se löytyy sieltä kielmiin. Vähän katso. Ja kuuta, että voi olla pitkäksi. Press one of the part buttons in the same direction. At the same time as you press. Niin mä voin painaa mitä tahansa näppäintä tosiaan tälleen. Mut pitää painaa tosiaan sitä jotain nuo näppäin samalla. Aivan. Niin se pitää olla ton kohdalla vaan se. What's more? No vieläkö lisää? Mitä noi tähtiä? No vielä tähtiä. Niin se kertoo nyt jo. Meitän puttuna, että... Aa! Oho. Jumalista! Tässähän on sisältöä. Siis ihan oikeesti ottaa huomioon, että mitenkä niinku simppeli. Mä arvelin, että tää saattaa olla hyvä. Kun mä olen joskus kuullut tästä jotain, niin tää on se... Ottaa kiinnostolta vähän enemmän. Tää kyllä menee mun osuisesta. Mä tykkään tämmöstä omituisista peleistä. Ja vielä kun tää on rytmipelin, tämähän on just mun tyylinen. Tää pitää ostaa... Volume High! Tää kavan kanssa pelaamaan myös. Täysille! Tää vois olla oikeesti... Kyllä, tällä mä olen pelannut noin 5 minuuttia ja suosittelen. Vaikuttaa. Eikö sä monta kappaletta siinä lahjapuolella mun peleissä? Ei ollut vielä muista. En ole varma jääkö. Äkkiä aapan trokaan meille näet. Kyllä. Onhan se easy ihan varmuus. Joo, niin mä ajattelin. Tällaisikin tutorialia, kiitos. Nyt voin skipata. Skip it away now.
Nyt voidaan mennä haastamaan Riitaa. Parisuuden väkivaltaa. Lisää! Pieksäkää lisää! Haluan nähdä, kun... Ja mä tiedän mun mielestä, kun mä tykkään hirveästi tuosta Switchillä löytyy se Voets-rytmipeli. Mm. Mä tykkään ihan hirveästi siitä, mutta mäkin niinku tämän perusteella, niin tuossa tässä on ehkä vähän liikaa mekaniikkoja verrattuna siihen Voetsiin. Joo, Voets on tosi yksinkertainen. Se on mobiililläkin vissiin. Mm, joo. Mutta no niin. Switchiä suosittelen sen takia, kun se on ainakin niinku tasainen se frame rate, kun ei sitä ikinä tiedä, mikä kännykällä sitten. Joo. Nyt. Tässä on kyllä ihan kiva ulkoasukin loppu. On, siis... Siis on vähän karuja silleen, mutta mä tykkään sitä. No ja aikansa niinkun... Karismaattinen polygoni tyyli. Mutta voittaako tämä Gal-metallin? Voittaa aivan varmasti Gal-metallin. Mikä vaan voittaa Gal-metallin? Sehän on paikoitella oikeastaan aika huono peli, mutta mä tykkään sitä. Mä en ole pelannut, mä en tiedä nyt, että joo, että tää on parempi kuin Gal-metall. Eikö se pitää kovempaa painaa? Eikö se ole vihreä? Oh. Niin. Sillisempaa. Kovaa, kovimpaa. Herranjumala. Tuo äänet on toiminut sen kiinnostaa, että riippuen kuinka kovaa sä painat, niin äänet on eri kuulosti niin kuin tuossa musiikissa. Vähän kiinnostavaa. Tässä joutuu oikeasti miettimään niin yllättävän paljon, että mä en kerkiä nyt ihan kaikkeen. Aivot menee nyt kyllä solmuun. Oh. Just kun tänään oli puhetta sitä, että niin tässäkin ohjelmassa onkin tuo niin tota analogiohjaimet, niin, tai analogiset napit, niin tunnistaa sen sun painalluksen voimakkuuden, niin tässä on peli, mikä sitä käyttää kyllä todellakin hyödyksi. Tykkään tässä paljon tämmöistä, niin käyttää hyötyä niin konsolien erikoista ominaisuuksista. Nyt tulee enkelmoodi. Aika veikeä, miten toi background reagoi. Jep, siis toi on tosi siisti. Siis... Ei tiedä, ehtiinkö sä kattoo hirveästi pelotessa, mutta... No en ihan hirveästi kerkeä kattoo, mutta siis... Yllättävää kyllä. No, podesta voi sitten. Niin. Tää on kiva silleen striimata, kun katsojatkin saa tästä tää enemmän irti kuin vaikka jostain kitariherosta, missä nyt ei oikein oo mitään seurattavaa taustalla. Suuria polygonimallit vaan heiluu siellä. Ja lipsynkkiä on olemata. Hän hurmaa meidät kaikki. Tästä tulee mieleen, että toi Taikonen Tatsun se rumpu peli kyllä aika lailla mieleen, mitä toi tausta tapahtuu, se pärjäätys pelissä. Joku heitti tota Elite Beat Agentsin kanssa esimerkkiin, se on ihan mahdollista, kun asemme, vaikka se onkin niinku, sehän on se sama kuin pelattavuus kuin osu pelissä, vaikka se olikin ennästä. Mutta toi konsepti, että kuinka hölmöjä ja hassuja nämä skenaariot on, mihin sä päädyt, niin se on vähän samanlaista. Ei saatana. Se on kyllä hieno, miten niin toi ääni menee. Niin, se on tosi mahtava ominaisuus. Piti päästä vittiä. Oho. Aikansa Oendaan. Mikä on Oendaan? Onko se joku rytmipeli? Sitä olet kuullut nimittäin. Jos on rytmipeli, haluan tietää mikä se on. Taas! Bravo! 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 Olisiko tässä on ruusia, mitä voidaan heittää? Heitetään raitsua. Ja nyt tarina jatkuu. Mies saa naista. The oldest story in the book. Oho! Nyt kukkia. Ja sitten alkoi sitten alkoi hommat. Sitten lähti. Niin se oli Oendan. Joo joo, kyllä kyllä. D. Kyllä kyllä. D niinku Dirmo. Dirmon Dyl. Bravo. No kuitenkin 35% oli päässä. No joo. You can now perform in free play. Right. Mm. Tämä on vielä puoli tuntia aikaa jäljellä, kyllähän tätä vissiin pelataan loppuaika. Tai niin se itse asiassa 20 minuuttia. Niin, totta. Mutta se on semmoinen eri... Board carrying collection, mitäs kaikkia haluaa teillä. Ei mitään kerry. Tää on kaikki vähän yllytyksiä. Sä et pysty testaamaan kannata mitään omassa kämpässäsi. No en tällä hetkellä. Niin.
Story, mitäpä sä nyt sanot? Kerropa mulle, mitä nyt on. There's an old circus. Just outside of town. The show is about to start. The stars are... Onko tää se sirkus, Charlie? Jumalauta. Lunar the Clown, vastahan siis nimeltä. Onhan se Lunar eikä Lunatic the Clown. Meidän piti pelastaa joku musiikkiali, nyt mennään jonnekin sirkukseen ottamaan jotain clownia. Only a day's work. Tää on vähän ihana, miten tää sirkukseen... Enää innostu liikaa. Muistan. Juuri minua muistutettiin, että kymmentä vain... Netistä, että löytyis tästä oikea anime-sarja. Nostatko nää pelit? Joo. Kiitos. Nyt on kyllä aika kriisi. Hei, on terve, mitä sä sieltä? Tuu tänne sano. Miettyi. Eikö se onkin sirkuksessa töissä? Silloin onko tuo kyyneltatuointi, niin se on tappanut jo. Herranen aika. Ketään ei ole katsoja. Otti synken. Onko aamushow sanoi vähän katsojaan? Ketään ei ole katsoja. Tai Super Mario, jota on leikannut. Katsotaan leijona. Ei, mä siintyy. Sitä se Knights. Onko se Boneri vai mikä tuo? Boy. Katsokaa minua! Minä saan sen takaisin nousemaan. No tulee leijona ihmeessä. Anteeksi, mutta mitä? Kaikki kaksi katsoja. Slavic Dance, numero 7. Oi vitsi. Jos vaan pystyis, että no mikki ei ottais tossa kaikkea mörinä ja olisi tilanne tekee sitä tynty slaavitanssi. Ui juma. Ei pääse kyllä ylös sen jälkeen. Ei kyllä, se on sitten meno sen jälkeen. Amatööri. Slavic Dance numero 7. Antomin Dvorak. Posak. Miten se? Jumalauta, nopea ryhmä. Tähän tää joutuu jo miettimään. Ping! Huh. Onpas hiljasta. Pingviini, niin näköjään. Tässä tulee vähän kanssa joku, siis tosi muut rytmipeit tulee mieleen tästä, varsinkin Japanista, mutta joku... Nyt noista otuksista tuolla tulee esimerkiksi Space Channel 5. Vibat. Kaikennäköisiä ihmeellisiä otuksia. Perkele, soitetaan lujaa! Tää on siis tää on aika hyvä sanoa kyllä niinku, että kyllä tää on mulla ostolla lähtee. Ihan totaali yllätys. Mikä tää juju nyt sit oli? Olla hyvä. Tai niin, tunnistaa kuinka kovaa se painaa. Noppia. Et sun pitää tiettyä vahvuudella painaa tohon, niin sit se niinku tunnistaa se, että niinku noi kolmio elää kaikki. Niin menee järjestyksessä kolmio ylin ja XO ali ja sitä rata. Mm. Joo, kyllä. Tässä on sitten vähän kuten tuo nuoli, ne pitää painaa siihen suuntaan samalla sitten. Vai samaan aikaan vai pitää painaa? Joo, samaan aikaan. Siihen on vaikea osua. Siinä ei tarvitse mitään välihuomaa kovasta nuotopainta, kun siinähän ei ole joo, niin ei. Hyvä painentunnistusta. Mutta käyttää tämmöistä vähän erikoisempaa ideaa hyödyksi. Eikö siinä tutorialissa ollut ohjaimen oikein tänä päivänä, niin mikä tahansa niissä kelpaa tuohon? Joo, kyllä. Ai, se vaan näyttää, että se on niinku tuolla suunnalla sun niinku ohjaimessa. Joo. Aivan. Mä painan koko ajan vaan X:ää. Tää on hyvä, miten se indikoi, kun tahti muuttuu, kun ei siirtyy. Todella hyvin info, kun käsitti. Tää on vaan vähän se, että ei tässä pysty oikein tekemään. Mutsu on vaan käynyt sanoa sun kaverille. Mä oon muuta bänditreenissä. Jahas. Lasten nähdä. Missä se leijona on? Onko se ainakin? Se lähtee sit tosta. Pakko ottaa. Mikä sen Japan Jolin niinku version nimi on? Mad Monster on tai tosiaan paljon jenkkijulkaisun, mutta ettei löytynyt japanilusun sillä nimellä, niin mikähän se on. Mad Monster! Toki toi menee enemmän ruotsiksi, mutta kuitenkin. Mikähän se kokonainen nimi on.
Bravo Music. Bravo Music, joo joo. Ja nyt on taas hiljaista. Jos sä epäonnistut tässä, niin kuoleekohan toi kuotti puolas. Mun rapetsitaiteilijoita lähtee henki. No siinä taas. Olkaa hyvä. Kiitos, kiitos. Kiitos. Nyt pitäis oikeesti olla niitä ruusukkoja. Niin pitäis. Tirvon niska. Jää piikit kiinni. Aha. Mihinkä tuu lähtee? Vähän, mene töihin. Juma. Mikä? Yeah. Mitä krapulapeikkoja ne on tuolla taustalla? Olen kännissä! Missä sä olet? Olet ehkä hallinnollissa, mutta nyt näet kännin alle. Mä ei koskaan enää. Ei tullut yhtäkään no, bad. Se meni jo vähän hyvin. Oli, no, tämä on aina kehittynyt. 22% bad, mutta ei tullut tämä bad. Ne ei ole bad. Juma. Bad. Vielä kerkeä ainakin yhden, tai jopa kaksikin. Riippuu biisien kestosta. Tää on niinku vangitsa. Mikä muuten tän jälkeen oli vuorossa? Ryhmäkuva ainakin, mut sitten. Niin. Mut sitten nyt niinku pelillistas vuorossa. Aladdin. Mestrosysti. Yöparabio. From to from the mökki of the marathons. Se on se millä kasvaa se heppi kun se valehtelee. Heppi kun se valehtelee. Puukko. Pinokkio siis. Oikea poika. Hän identifioituu oikeana poikana. Olen oikea. Mitä sen jälkeen oli vasta taas? Oh, tupakka. Jumalauta. Meni tupakka. Olen pitänyt muotinäytöksi, mutta meni vielä matkalla. Saatana, ukko! Ja nyt Disney. Mitä nyt toi? Hyvänen aika. Musta tuntuu, että superhyvän paljastusta sulle muuten. Auttakaa! Auttakee. Katsokee pop tätä. Ei voi muistaa vanhana enää. Nyt se veti sen palloksen auki. Trouble fashion show. Ja näin tulee sellainen, mitä? Näin sellaista. That's nasty. Tän näin tulee sellainen, että mä en näin. Mä en mennä sen tupakille, mutta nyt onkin se pallos. Mikäs tämä on? Tämä on tämä tahtipuikkoni. Ei heilata sitä tahtipuikkoa. Jumalauta, mitä nopea, kovaa. Onko se joku muotinäytös? On. Oh. Yllättävän hauska tämä on. Toinen on vaan mennyt kaupassa kattonut. Tää olisi varmaan mahdollisimman outo. Niin. No on tää outo ainakin. No et siis mä katsoin vaan sitä, että niinku erilainen. Joo, mutta on tää outo, mutta outo on jo huono. Ei tää ei. Siis pikemminkin se on just hyvä asia. Tää on just tässä tapauksessa ihan helkotin hyvällä tavalla outo. Miten me on nyt kun sattu näin laadukasta tarjolla? Tää on ollut vähän ehkä liian laadukasta sieltä nyt on. Anteeksi saatana. No okei, se paintball oli vähän huono esitys. No, toki siis se ei ollut semmonen. Okei, Duulilla oli semmonen viihdyttävä tavalla paska. Mut se oli vaan vähän silleen, ei tässä ole mitään annettavaa sillä paintball-pelillä. Doktor Duulilla oli paremmaksi. Jäädä, kun se on tommosen pahvilla. Voin nyt paremmin. Mitä järkevämpää alusta sinne saa? Niin. Se on itse asiassa puulaati. Ei ole puuhöy. Oho. Oho! Herran jumala! Oho! Tässä tuo minäkin on kerkesin huomaa. Siis mitä? Kolme vuotiaalle muka. Perse. Oho, niin. Nyt tuli sitä persettä. Muka sallittu kaikille. No sit se on se uskottava. Tää on kaikille sallittu. Sallittua persettä. Sallittua persettä kaikille. Tulkaa ottaa. Täällä sit on tarina. Tulkaa ottaa. Ja hyvä toi se kaverikin on tuo innoissa. Hei, perse. Perseitä, perseitä kaikille. Ai. Tutkia vähän yhdellä tutkia koko mökki. Tutkia vähän tavalla, mikä vaatii vain yhden käden pelaamista. Mutta kyllä tää lähtee ostaa. Tää on aika huikea. Uskomaton. Ainakin siis äänenperustalla. Mä en tarkistaa nyt vielä, mutta äänenperustalla joo.
Eikä tästä tunnulla muutenkaan niin paljon sisältöä ja assetteja oleva. Minäpä katson mikä se on. Älä nopeuta enää rytmiä yhtä. Aivan, siinä on sitä DVD:tä, kyllä. No. Todennäköistä ei toimi yli puolessa päivässä. Oi harmi. Oi saatana meni. Oh, no. No. Buu. Sehän meni hyvin. Mun mielestä se meni ihan hyvin. Opin johtamaan musiikkia. Mitä? Sehän meni ihan hyvin. Koko mestarien maailmissa. Mun mielestä mökkimaratoni meni ihan hyvin ja sitten mökki on matalan. Tyylimättömät asiakkaat. Nyt tuntuu paljon paremmalta. Kyllä mä oon sanonut. Joo, nyt tuntuu paljon paremmalta. No, vedetään uudestaan sitten. Kaikki menee muuten hyvin, mutta viimeiset soinut menee huonosti, niin koko kansa raivaa. Huono lopetus, puhutaan kumesta. Sitä uniongelmaista eläintä siinä, se saa se kukkosen kaataa, se tuntuu heti paremmalle. Mistä tietää kukkuksen ensin? Eikö se nukkuu pysyvästi? Mä annan sille nukutusta. Suklaa on vaarallista joillekin eläimille kumminkin. No, eikö se vähän kaikki mitä ne antoi sen ollut vaarallista eläimille? Et se ei kyllä opeta I just killed all of them. Jos joku ottaa sitä oppia, että kuinka eläimiä hoidetaan, niin se ei ole kyllä hyvä. Siinä mielessä mä en kannata sitä lapsille, kun se opettaa aika huonoa toimenpidettä. No toimii ehkä ihmisille, mutta ei eläimille todellakaan. Minusta tuntuu, että se meni se loppusointi ketuiksi, kun minua näki sen kuuluisan perseen. No siinähän se sitten sekaan. Siinähän se kesti tuon hermontu. Miksi sä käy aina näin? Miksi aina perseet tulee ja pilaa kaikki? Butter ass. Kohta ne tulee. No niin, heti. Suhun jo kiikaroi siellä. Valmistautu. Mä näytän kun tulla oikeastaan. Mm. Where is my ass? Oi. Heti rupes mennä heti. Mä hahmotan muuten erejänä vaihtunut. Oliko? No random generoitu, koska mulla oli eri vaatteet. Mä en siistiä. Arvostan. Ajatellaanko me näitä vähän väärin? Puhutaan vai? Omasta puolesta. No niin, puhun. Mitä sä odotit? Oh, se on oikein, kun pääsee tuonne Angel-rankkiin, mutta heti kun menee yksikin vituiksi, niin sitten on siellä niinku Devil-rankissa. Mm. Mikä on mun mielestä vähän... Saanko tuolla Steak Knowledgeista mukaan, kun menee paremmin? Kuuluisuus on katoavasta. Ja siis tämä talta vaan hyvää. Periaatteessa. Koetat pitää nuo näppäintä käyttää. Ei oo mä selitin väärin, mä ei tarvitkaan. Se on vaan tuo juttu, millä se menee. Oletin vaan, että se on sellainen. Joo. Kyllä. Ja välillä pitää painaa D-pärillä ihan tietyn suuntaan, mikä tulee tuolla. Jos on laittaa vasemmalle, niin painaa vasenta D-päri samaan aikaan. Ja se oli taas. Eiks sä pitänyt olla easy? Nooo. Niin. Kolmanteen biisiin jo tyssä. Vähän niinku osuu, mutta ei sinne päinkään. No, se on kun se menee tuossa lopussa niinku. Miks se vetää tuolla? Se, en mä tiedä, kun menee liian hyvin, niin sitten yhdestäkin riittää, että se menee huonoksi. Niin se on vähän niinku... Se on aika tavaraa. Oh. Ei kun tuntuu, että sulla se meni vähän sillä lailla, että jos tulee niinku punaista, niin sulla meni sitten vihreänä tai sinisenä. No, kun se on vaikea löytää. Tää ei oo kyllä kohden, niin kun... siis näppäimissä on yhtä paljon sitä, niin, tai lyhyt se määrä, mitä se on kantamaltaan, kun pääsi yksi ohjaimessa, mut sit siinä on joku tosi tarkat niin kun sensorit mukamas, vaikka se on ominaisuus, mutta onko se hyvä ominaisuus, että kuinka tunnistatko se kuinka hyvin, mitä kovaa sä painat, niin enpä tiiä. Missä? Mä en oo Gran Turismoa pelannut PS2:lla, niin mä oon sulla. Täällä nelosessa vissiin. Vai kolmeskin jo. Okei. Okay. Joo. Ei se, että se olisi hyvä pelata, niin se toimii. Niin. Sä voisit ihan kaasuttaa ilmeen, että se painaa tuolla. Okei. Joo. Mut mä pelaan yleensä niin, että mulla on oikeasti kusoissa kaasuja. Joo, aivan. Joo. Koska se vaan jotenkin luonnistuu paremmin. Kyllä.
Mä mietin sitä, että onkohan tässä mahdollisesti televisiossa jotain viivettä, niin sekin samantien vaikuttaa rytmipeleissä aivan älyttömän paljon. No joo, ei kyllä puhuttitelkkarissa yleensä ole. Yleensä ei ole. Oho. Ollenkaan, ei vaan ole. Tai näiden nykyistä viitteiden tarkkaan, että juuri. Joo, joo. Se viitte, kun se on koneistettu. Niin, totta kai. Joo, aivan totta kai. Ei, ei mikään tiedä, kun ne joo, joo. Aivan totta kai. Niin, kun aina mikään tosiaan. Näin voisi kohdella, että se on totta kai. Aivan. No nyt, mä en enemmänkin tästä asiasta. Tännekään kohdalla on yleensä se, mikä toimii hyvin, koska se liisuu kaikki kymppäni. Jep. Se vähän ehkä näyttää rumemmalta, mutta se toimii paremmin sitten pelaamisessa input-lagin suhteen. En sitten tiedä, mikä se kohta on, missä tämä haluaa sun painamasta, niin se on vähän epäselvä sitten. Joka SPC on oma juttu. Perus brightness se toimii, koska se vaan säätää ledien voimattomuus. Mm. Nyt kaikki se muut. Urheilutilan kanssa yleensä ja tämmöstä. Selvä. Ulos täältä. Ulos täältä. Sinä tulet myös. Kaikki tulet. Mä jään tähän. Ei käy. Kuvaatteet aina. Mä en mittis hyvää kameraa pilata. Niin, no niin. Oh. Oh, bravo. Bravo. Nyt me ulostaudumme. Katson vain videon loppuun, että mitä, miltä se nyt näyttää, kun paikka ei ole paskana. Huhhuh. Joka riitti. No, se on. Tää on hiten kemptämä peli. Tää on kyllä. Tää on. Nyt siis tilaa se. 8 euroa IP. Joo, mä olisin kympillä no, postien kanssa. No, ostit jo. Herra. No, tilasin. Tilasin. Hyvä. Kotiin tulossa. Tilasit se oikeesti? Ei, en mä vielä. No, niin tilanne, ens, tilanne ensi viikolla. Kiitos. Hidden game. Tämä on aina parasta. Vähän erilainen. Joo. Joo, joo. Oliko tämä niinku läpi nyt? Ei sentään. No se. Silti C-ränkki. Aika hyvin. Joo, tämä vaatii vaati totuttelua toi, että oppii painamaan oikein. Toki niin tässä on niinku, onko nämä kaikki niinku klassista musiikkia? Joo. Että ei ole mitään omaa sopia. Ei joo. Ei, kun klassinen musiikki on kumminkin siis tota public domainia. Ja se toimii. Niin, no se. Klassista. Oi hyvänen aika. Kaikki maratonissa viikkojen päästä striimaa tätä samaa peliä. Onko kanavia? Vähän pitempi väliaika tässä. Kiitoksia. Kiitoksia. Palataan tasalta. Tasalta tuohon Aladdin. Ui jumala.